Ennen kuin päästään varsinaiseen asiaan tänään, niin pari tämmöistä ilmoitusluontoista asiaa tähän kärkeen. Nimittäin Fit for Charity-niminen verkkovalmennus on käynnistymässä 4.5. Eli ensi kuun 4. päivä, sinne ei siis ole enää kovinkaan pitkä aika. Ja minkä takia tämä Fit for Charity-verkkovalmennus on sitten niin poikkeuksellinen, että minäkin sitä tässä puhun. No se syy sille on se, että tämä on siis hyvän tekeväisyys verkkovalmennus, niin kuin nimestäkin voi jo päätellä, eli Fit for Charity. Homman nimi on siis se, että se on tuommoinen 6 viikon verkkovalmennus, joka maksaa 19,90, ja jokaisesta valmennuksesta menee 10 € tämmöiselle Aamu Suomen lasten syöpäsäätiölle. Eli hyvään tarkoitukseen siis tässä ollaan rahaa keräämässä, ja tämä valmennus yhdistää myöskin todella monenlaisia ja monialaisia hyvinvoinnin ammattilaisia, joten kannattaa todella käydä tsekkaamassa tämä Fit for Charity-valmennus, jos vähäkään kiinnostus heräsi. Parhaiten tietoa löytyy esimerkiksi Instagramista, löytyy fit4.charity. Tai sitten ihan netistä fit4charity.fi, eli fitforcharity.fi. Käykää tsekkaamassa. Ja jos päädytte ottamaan valmennuksen, mikä tosiaankaan hirveän hintana on 19,90, niin naputelkaa siellä kassalla sinne koodiksi Renne. Ei sillä, että se mitään alennusta saisi, mutta ihan vaan sen takia, että voidaan sitten vähän seurailla, että mitä kautta niitä ihmisiä sinne päätyy. Eli Renne-koodilla tosiaan se kannattaisi laittaa. Alennusta ei siis tule, mutta joka tapauksessa. Ja sitten toinen tämmöinen ilmoitusluontoinen asia, minkä haluan tähän heti kärkeen tuoda esiin, on myös se, että varmasti, jos tätä podcastia kuuntelet, niin olet saattanut ehkä myöskin törmätä meikäläisen ja Teemu Pastori Potapoffin Otetaan yhdet podcast-sarjaan, joka siis aikaisemmin on löytynyt tältä Renne Korppila podcast-kanavalta, mutta nyt kun me ollaan ruvettu Teemun kanssa tekemään noita jaksoja sen verran säännöllisesti, eli joka lauantai tulee uusi Otetaan yhdet podcast-jakso, niin päätettiin sitten tehdä sillehän oma kanava. Löytyy, jos vaikka nyt esimerkiksi tällä hetkellä kuuntelet tätä Spotifyn kautta tai iTunesin kautta, niin ne jaksot ei enää ilmesty tähän Renne Korppila podcastiin, vaan sillä on nyt oma profiilikanava, miksi tämä haluaa sanoa, eli Otetaan yhdet, niin ota se myös seurantaan, niin pysyt sitten kärryillä, että mitä me Teemun kanssa höpötellään. Esimerkiksi siellä on viime viikon jakso, viime lauantain jakso, niin meillä oli vieraana ehkäpä Suomen tämän hetken kohutuin businessmies Onni Sarmaste. Suoraan KRP:n putkasta oli meidän vieraanamme kertomassa muun muassa siitä, että paljonko se Bentley niin kuin ihan oikeasti sitten maksoi. Mutta tosiaan, niin, otetaan yhdet siis, käy ottamassa myöskin tilauksia ja tsekkaamassa pois. Ja sitten tietysti tulee mainita ehdottomasti sellainenkin tosiasia, että jos lisäravinteille on tarvetta, ja eiköhän jokaisella, joka vähäkään vakavammin treenaa, niin niille ole tarvetta, niin kannattaa suunnata osoitteeseen bodikauppa.fi, ja sieltä käydä poistelemassa laadukkaammat lisäravinneet, mitä maa päällään kantaa, sieltä löytyy Kille Kujalan oma Bigger is Better-sarjaa, sieltä löytyy Supermass-tuotteet, M-Nutrition-tuotteet, niin päin pois. Ja kaikista normaalihintaisista tuotteista tuolta bodikaupasta, niin koodilla RENNE10 saat 10% alennusta. Nyt ei muuta kuin shoppailemaan. Mutta eiköhän nyt mennä itse päivän asiaan. Alexandros Stamboulis, vihdoinkin täällä vieraana. Hyvää päivää ja huomenta ja iltaa. Kaikkia mahdollisia vuorokauden aikaa. Toivotellaan, että äijä on ollut yksi toivotuimpia vieraita tähän podcastiin jo pidemmähkön aikaa. Mukava kuulla. Mä en ollut tietoinen asiasta. Jos olisin tiennyt, niin olisin varmasti tullut aiemmin. Mutta nyt mä oon täällä ja voin tulla jatkossakin, jos kiinnostaa. Ja varmasti kiinnostaa. Yksi syy tietysti siihen on, että sä oot ollut itsekin nyt viime aikoina aika paljon esillä. Sä oot nyt itse vähän aktivoitunut YouTuben puolella ja muutenkin tuntuu, että sä oot ollut aika paljon, mitä sanoisin, ainakin tässä skenessä esillä. Vai oot sä itse ajatellut sen näin? Joo, kyllä mä oon ihan tietoisesti tehnyt sen, että mä oon ollut vähän semmoinen hiljaisselossa viihtyvä henkilö, että mä en ole välttämättä tykännyt olla enää esillä. Ja nyt mulla tossa vuoden alussa kautta viime vuoden lopulla ja vähän aloin pohdiskelemaan sitä, että pitäisikö lähteä kilpailemaan, ja tein sen päätöksen tuossa silloin joskus, no vuoden taitteessa, niin
sitten innostuin tosi paljon ja päätin, että koitetaan nyt vähän tuottaa somematskua ja koitettiin tehdä nyt vähän YouTube-videoita ja kai niitä on joku kattonutkin, koska sinne on vähän tullut seuraajia kanavalle ja tämmöistä. Mm. Ja tosiaan tavoite olisi, edelleenkin on toki tavoitteena mennä sinne Olympiaan, ihan tainnut päästä sinne ja sitten aika pian siinä heti vuoden alussa, mitäs sitten on nyt kolmisen kuukautta jo, kun olin muutamia kovia treenejä tehnyt, olin innoissani ja sitten poksahti niskasta toi välilevy ja sen kanssa ollut nyt vähän ongelma. Voidaan siitä höpistää lisää. Höpistää siitä lisää tuossa, kun päästään eteenpäin, mutta siis tosiaan ei nyt ehkä lähdetä siihen sun kokonaisvaltaiseen semmoiseen harjoitteluhistoriaan, koska sähän olet siis vähän olla aikaisemminkin tehty materiaalia, mitäs tästä on 4 vuotta. Silloin sä olit mun videolla, YouTube-videolla vieraana, just kun sä olit ton Pro-kortin napannut. Joo, fikkaa. Ympyrä siis sulkeutuu nyt ja on sit, ei vaan tunnu, että siitä olisi niin pitkä aika, mutta kyllä tämä aika rientää. Ja kyllä, itse asiassa mä katsoin sitä videoa tänä aamuna ihan vaan niinku fiilistelin vähän sitä, niin kyllähän nyt mä oon aika pieni siinä. Että vaikka mä nytkin olen laihtunut 10 kiloa tuossa niinku parin kuukauden aikana, niin kyllä silti on On selkeä, niin, muutos fysiikassa on tapahtunut. Niin, ja erityisesti jalat on kasvanut, joka on hyvä asia tietenkin. Totta kai. Niin, se taisi olla ensimmäinen semmoinen ikään kuin tuommoinen video, podcast, mikään tyyppinen juttu, missä sä olit. Joo, kyllä. Sä tulit silloin aika puskista, vähän silleen semi-sihvostyyliin yhtäkkiä, vaan ilmestyi tämmöinen kaveri, joka on helvetin mallikkaan näköinen ja todella kovassa kunnossa, ja kaikki oli niin kuin naksahti sulla heti kohilleen. Joo, mä en tiedä, oliko se pelkästään hyvä juttu, että tavallaan ne niin kuin tuli, niin kuin, miten se nyt sanoisi, silleen tarjottimella mä vaan oot. Silleen, että mä itse yllätyin varmaan ihan vielä enemmän kuin, niin kuin muut sitten menestyksestä, ja sitten se niin kuin sai mut innostua tietenkin enemmän mitäs muuta siitä, että se oli kyllä, muutti paljon elämää se, että huomasi, tajus, että onkin aika hyvä jossain niin kuin jutussa ja silleen, että sitten tuli tietenkin se, että on vähän, ei tiedä asioista niin paljon, sit lähestytään 10 eri suunnasta ja sitten ei tiedä mitä pitäisi tehdä, niin olisi aluksi vähän sormisuussa ja toki on vieläkin monella tapaa, mutta kyllä tässä on vähän kasvettu sit siitä hetkestä. Niin, mä tein semmoista vähän ehkä niin kuin sit sen jälkeen, kun me oltiin just tehty se video ja sä rupesit olemaan just esillä ja ihmiset alkoi olla kiinnostuneita susta, niin kun mä tavallaan sitä seurailin sitä ilmiötä Alexander Stabolis, the phenomenon, seurasin sitä, niin mä huomasin, että sulla rupesi aika paljon, tai mun silmän näytti, että siinä rupesi pyöriä aika paljon kaikenlaista tietäjää ja auttajaa ympärillä. Kyllä, ja toki mä en voi sanoa, että niistä kaikki olisi niin kuin pyrkinyt hyötymään itse. Ei tietenkään, ei, niin, mutta silti. Kyllä, mutta siis kyllä siinä on paljon sitä ollut, että ne niin kuin on halunnut itselleen mainosta mun kautta ja saada jonkinlaista kredittiä siitä mun kunnosta, jonka mä kuitenkin on itse. Edelleenkin mä voin sanoa, että mä oon täysin itse tehnyt kaiken, niin kuin mitä mä tässä. Ja monen asian on tehnyt ihan vituiksi, siksi just kun mä oon tehnyt itse. Ja joku, mä en nyt nimiin sano, mutta yhden tyypin kanssa kävi silleen, että häntä harmitti, kun mä en antanut hänelle kredittiä, kun hän oli jeesannut mua kisadietissä. Mutta se pointti oli siinä se, että mun mielestä mun kunto oli niin paska, niin mä en halunnut hänelle huonoa mainetta siitä, vaikka sijoituin äärimmäisen hyvin ammattilaiskilpailuissa. Niin sehän käsitti sen päivän, hän olisi halunnut siitä niinku kreditit, mutta mä ajattelin, en mä nyt halua, jos mä olisin voittanut, sit mä olisin voinut sanoa, että toi jeesas mua. Niin. Mutta hänellä oli eri niinku sille, että mikä on hyvä kunto ja mikä ei. Ja itse olisi halunnut aina voittaa nuo kisat, niin semmoista, että. Ja eihän tässä, niin kuin, mun mielestä ei voi olla hyvä tässä laissa, jos hetkeäkään tyytyväinen, että niin. Sitä ei saa olla. Se on totta, kyllä. Ja niin kuin tosiaan tuossa just sanottiinkin, niin sehän tuli sillä tavalla, että sä ilmestyit, jos ainakin katsotaan tämän koko bodylajien, fitnesskenen kautta, niin hyvinkin silleen tyhjästä. Ja niin kuin mun muistaakseni sä puhuit siinä, että ikään kuin sun kaveri oli sanonut sulle, että mene nyt helvettiin sinne kisoihin ja kaikki tämä. Ja, niin tuliko siinä sitten myöskin vähän semmoista just, että miten se nyt sanoisi, rupesiko sinä menemään vähän niin kuin pääsekaisinkin jotenkin, että kun yhtäkkiä sä ootkin se jätkä, josta just kaikki haluaa vähän rapsuttaa itselleen sitä pientä kultapölyä ja kaikki ylistää ja
Kävikö siinä, joutuiko siinä käydä sisäisiä keloja? Kyllä siinä joutui. Joskin alku, ehkä se eka, niin kuin se loppuvuosi 2016, niin oli semmoista. Mä olin tavallaan innostunut siitä niin paljon siitä jutusta. Mä vaan treenasin ja tutustuin uusiin tyyppeihin skenessä ja niin kuin, kävin eri kuntosaleilla. Ja olin niin kuin tosi innostunut siitä, mutta vasta sitten niin kuin seuraavan vuonna, kun mä aloin niin kuin valmistautua pro-kisoihin 2017, niin sitten siinä alkoi olla semmoista myllerrystä ja kaikenlaista, niin kuin, että kyllä siinä vähän meni silleen, että kyllä esimerkiksi noi opinnot kärsi silleen ihan selkeästi, kun suorittaa, yrittää treenata kovaa ja sitten se vei sitten itseltä niin paljon voimavaroja ja tämmöistä, niin kyllä se vaikutti sitten muuhun elämään tosi paljon, mutta kyllä sitten jos haluaa jossain niin kuin ammattilaistasolla kilpailla ihan sama mikä laji, niin kyllä se sitten pitää niin kuin tehdä uhrauksia muissa elämän osa-alueissa, että sä vois sitten käydä duunissa koulussa, tai voi jotkut, mutta en mä usko, että se niin kuin on jaksamisen tai niin kuin, parhaan mahdollisen kunnon saavuttamisen kannalta niin kuin optimaalista ainakaan, että tekee jotain 7 asiaa, nukkuu 4 tuntia joka yö, että sitten se olisi niin kuin, se askeettinen elämä olisi niin kuin, silleen. Niin, jotenkin ne stressihormonitasot on tietysti hyvä saada alas, vaikka olisi niin kuin fyysisesti periaatteessa riittäisikin kunto käydä duunissa ja opiskella ja treenata ja leikkiä parisuhdetta ja kaikki mahdollista. Kyllä. Niin, kyllähän se, että kaikki tämä aiheuttaa niin kuin jonkin asteista stressiä, mutta semmoista, että sun täytyy antaa niille asioille sitä mentaalista huomiota. Ja useinhan on nähty, että parhaat kehonrakentajat, niin oli ne geneettisiltä lahjakkuuksiltaan sitten suuntautuneita millä tavalla, sillä ei ole niin väliä, kaikissa näissä on ollut aika pitkälle yhteistä kuitenkin, sä mietit Yatesia tai Colemania, että jokainen näistä on antanut sille lajille kaikkensa, ja se on ollut se semmoinen varmasti yksi todella tärkeä niin kuin ratkaiseva siinä heidän niin kuin menestyksessään. Joo, tuohon pitää lisätä, että kyllä mulla on vielä tosi paljon annettavaa, että mä en voi tuohon ryhmään laittaa itseäni. Ei tietenkään, mutta se mikä siellä niin ihan on. Ihan huipulla, kyllä. Niin, se vaatii sen. Siellä ei voi olla kukaan semmoinen, kuka ryyppäilee joka viikonloppu ja siellä tekee. No okei, jotkut Suomessa on bodareet, jotka tekee vaikka yöduunia. Sillä voi ehkä pärjätä, mutta sitten jos sulla on tosi epäsäännöllinen rytmi ja paljon kaikkea muuta, niin en mä usko, että sinne ihan kärkeä pääsee kukaan silleen. Että sulla on kuitenkin aina ollut semmoinen, aika semmoinen, miten voi sanoa, omalaatuinen tai omapäinen suhtautuminen treenaamiseen ja syömiseen. Sä oot aina puhunut paljon siitä, että sä et hirveästi punnitse sun ruokia tai laskeskele sun kaloreita. Ja treenaamisenkin suhteen mä oon ymmärtänyt, että sulla on aika semmoinen, sanotaanko fiilispohjainen lähestyminen ollut siihen hommaan, eikö niin? Kyllä, ja toki myönnän, että mä oon jossain kisadiettien lopuilla, että yleensä joku viimeinen kuukausi, niin mä oon punninnut ruokia, ja syönyt vähän niin kuin samoja ruokia, ja sitten mutta ympäri vuoden mä en niin kuin laske mitään, että mä syön fiiliksellä, ja mä oon todennut sen toimivaksi mulla, tai melko hyvin toimivaksi, pitää kokeilla joskus sitä, että ei mulla ole vertailukohdetta, kun mä oon aina tehnyt niin, mutta se on suht hyvin toiminut. Ja sitten toi treeni juttu, että siinä mä oon silleen omalla tavalla sinnikäs ja jaksan hakata päätä seinään sen suhteen, mutta kyllä siinäkin voisi olla jotain järjestelmällisyyttä, mutta sitten taas niitä on voihan siinä olla argumentti senkin kannalta, että sit jos sä teet aina jonkun muun tekemän ohjelman mukaan, niin sä et itse opi löytää niitä, mitkä sulle on tehokkaimpia menetelmiä kasvattaa tiettyjä lihasryhmiä, niin se voisi olla joillekin semmoisille, ketkä on alusta alkaen tehnyt niin kuin jotain kaikki niin järjestelmällisesti ja pilkkua viilaten gramman tarkkuudella punnita, niin koittaa vaikka edes pari kuukautta silleen, että vetää fiilis, vaan koittaa arvioida niitä annoksia silleen, tekee treeniä vaikka sille, että ei vittu, mulla on vielä jalat ei ole palautunut kunnolla. Mä siirränkin jalkatreeni huomenna, teen tänään kuin paikkatreeni. Tai sitten, että vittu, mulla on tuossa treeniohjelmassa nyt tää liike ja mua vituttaa tehdä sitä. Mä tykkään enemmän tehdä tuossa vaikka laitteessa kyykkyä. Mä saan siinä tosi hyvän tuntuman reisiin ja vittu, tee sitten sitä. Anteeksi, mä kiroilin. Ei, tässä saa kiroilla. Okei, no niin, loistavaa. Tässä on explicit content, boxit on klikattu kaikista jaksoista valmiin. Joo. Ja joo, kyllä toi niinku fiilispohjalta treenaaminen ja syöminen tulee ainakin ole
osittain aina osana mun tätä juttua, mutta kyllä mä haluan vielä joskus kokeilla niin kuin sitä, että mä tekisin vähän pidemmän ajanjakson järjestelmällisesti, ja uskon kyllä, että mä voisin saada vähän parempaa kehitystä sillä. Niin, koska siis, mä olenko ymmärtänyt ihan väärin, mutta eikö se ole kuitenkin aina välillä ollut jonkunlaisia yritelmiä erilaisista valmennussuhteista, ainakin jossain määrin on aina ollut ihmisiä, jotka joiden kanssa on ollut jotain tarkoitusta sullakin tehdä yhteistyötä jonkunlaisen tämän joko ravintoon tai treenaamisen tai muuhun vastaaviin liittyvien juttujen kanssa, niin miten sä oot kokenut tällaiset suhteen? No, suoraan sanottuna mä itse oon ehkä se vaikea henkilö. Mulla ei ollut sille ongelmaa kenenkään kanssa tulla toimeen, mutta sitten lopulta niillä on ollut vaikeuksia munkaan, koska mä en ole se tyyppi, jolle sanotaan, että teen näin ja teen näin. Ja sitten jos mä en teekään niin kuin olisi joku henkilö mahdollisesti toivonut joskus, niin sitten mulle suututaan ja aletaan. Ja sitten jos mulle joku alkaa sanoa jotain, että vittu, sun olisi pitänyt tehdä näin, niin sitten mä aika äkkiä olen silleen, että haista vittu, että nähdään. Sä oot vaan sen kuriton. Niin, siis mä oon semmoinen, että mutta joskus ehkä olisi pitänyt kuunnella muita ihmisiä jälkikäteen katsottuna, mutta toisaalta joissain näissä tämmöisissä, en mä edes kutsuisi niitä valmennut silleen, että mä oon saanut jeesi. Kyllähän mä niinku on sovellan sitä, jos mä oon käynyt monien Suomen huipputyyppien kanssa treenaan, niin kyllä mä edelleenkin sovellan niiltä opittu juttuja mun omassa treenissä ja tälleen niinku imen kaikilta jotain, kenen kanssa mä treenaan. Mutta kyllä mä oon se ongelma ollut siinä, että ei ne kukaan muu tyyppi. Mutta joo, kyllä mä uskon, että joku semmoinen tyyppi joskus mä haluaisin tehdä töitä. On mulla kyllä mielessäkin tässä jo semmoinen, mutta että voisi niinku yhdessä suunnitella sen, että niinku vittu käytetään siihen oikeasti aikaa, että ei ole vaan silleen, että joo, mä oon todennut, tää on vittu toiminut ennenkin. Ei, vaan että silleen istutaan alas, että mulla on toiminut nää ja hän on sitä mieltä, että kannattaisi koittaa näitä juttuja. Sitten tehdään niistä semmoinen niinku kompromissi. Niin. Tälleen mä haluaisin sen tehdä, mutta monet on niin guruja olevinaan, että sitten ne niinku ei tolleen voi tehdä. Silleen, että en mä tiedä, mä haluaisin tällaista yhteistyötä joskus sitten. Todennäköisesti semmoinen tiedossa kyllä. Suomessa tietysti, tai ei se ole Suomessa, vaan niin kuin tässä lajissa yleensäkin ehkä semmoinen autoritäärinen valmentamistyyli on aika yleinen just tavallaan. Ei mulla tule mieleen, minkä muun urheilulajin, jos nyt kehonrakennusta urheiluksi voi sanoa, niin. Mikä on tietysti ihan oma kysymyksensä, mun mielestä ei välttämättä ehkä, mutta siis niin. Niin, minkä muun lajin piirissä ei puhuta mistään guruista. Ei ketään jalkapallo joukkueen valmentajaa tai juoksuvalmentaja, kukaan se nimittää guruksi, ne on valmentajia. Mutta se niinku kertoo siitä semmoista tietynlaisesta niinku ehkä pullistuneiden egojen kultista, mikä tässä touhussa on. Mutta se, mikä Suomessa monilla bodareilla on kyllä, että sen tietynlainen askeesi ja sen noudattaminen ja semmoinen, että on se lappu, missä on ne riisin ja kanan ja rahkan ja puuron ja raajuuston määrät, ja sitä noudatetaan sitten offilla ja dietillä, ja ne määrät vaan vaihtuu. Kyllä. Ja kaikki niin kuin tehdään semmoinen, että meillä täällä Suomessa ja suomalaisessa bodauksessa varsinkin, niin on semmoinen tietyllä tavalla semmoinen aika jyrkkä se kulttuuri, ja tavallaan toi sun tapa tehdähän on hyvin erilainen. Kyllä, ja se ilmeisesti ärsyttää joitain ihmisiä sen vuoksi, että näin mäkin olen ymmärtänyt. Niin, mä en sen takia niinku tuo sitä julki, että niinku kattokaa nyt kaikki, että mä syön paskaa ja mä pystyn olla kunnossa, vaan päinvastoin mä haluan niinku näyttää, että todennäköisesti tekin voisitte päästä ihan yhtä hyvään kuntoon kuin missä te olette, olemalla vähän lepsumpia ja silleen, että niinku oppimalla vähän niinku arvioimaan niitä kokonaiskalorimäärä, niinku vaikka viikoittaisiin niinku semmoisia. Totta kai ei se toimi kaikille, mutta ei kaikille toimi se kanariisi parsakaalidiettikään, että se mulla, mä en oikein niinku siitä, niinku, en usko, että pääsisin sillä hyvää kuntaa. En mä enää jaksaisi syödä sitä. Niin, pointti on se, että paras ruokavalio tai paras treeniohjelma on se, mitä jaksaa tehdä. Niinpä. Ei se mikä on, et sä voi päästä kuntoon maailmanmestarin ruokavaliolla tai treeniohjelmassa, jokainen päivä vaan vituttaa. Joo, toteuttaa sitä. Toi on kans yksi, mitä mä oon käyttänyt argumenttina, että juuri tää, mitä sä äsken sanoit, että ei se pään hakkaaminen seinään, vaikka mitäkin teen, mutta eri jutuissa, että ei se, kun se ei, sen pitää olla myös kivaa sen treenaamisen, ei se voi olla aina sitä, että mulla on vähän heikommat takareidet ja pohkeet, sä teet niitä vittu kaikista tärsyttävimpiä treenejä 3 kertaa viikossa, hinkkaat, niin se joka kerta vituttaa mennä.
Ei, vaan nyt kuitenkin niin kuin kehonrakennus on se vähän semmoinen laji, että ei se nyt välttämättä haittaa, jos sulla on joku lihasryhmä vähän heikompi. Mm. Jos sä vaikka dikkaa treenaa jotain käsiä vitusti, niin kyllä mä, niin kuin mun mielestä vaikka friikit kädet ja pienet pohkeet on hienompi juttu kuin että pienet kädet ja friikit. Jos sä niin kuin nautit treenata pohkeita, niin, treenaa niitä sitten vaan ihan rauhassa, mutta älä tuu sitten huuteleet jolle ja pienet pohkeet, jos sä niinku... Tai no okei, saa huudella. Mä itse asiassa, niinku, mua saa kritisoida internetissä niin paljon kuin huvittaa. Mä saan siitä vaan nautintoa. Mun mielestä se on niinku, niin sitten tulee vaan hyvä fiilis, koska tietää, että niitä joku asia niinku, harmittaa musta. Jos kuitenkin niinku, 90-95% on niitä, että joo, sä oot aito tyyppi, että jatka samaa mallia. Tuo on siistiä, että sä puhut suoraan jostain jutusta ja oot niinku, oma itsesi. Mutta sitten on ne 5%, mitkä heittää sua ihan täysin, että sä oot ylimielinen kusipää ja kaikkea. Kyllä mä niinku, näihin tilastoihin uskon siinä, että ne on vaan niitä, ketkä on jollain tasolla harmittaa se, että joku on menestynyt. Ja varsinkin jos ne kuvittelee, että mä olisin laiska. Ehkä joku voi saada semmoisen käsityksen, että mä olen laiska ja jostain mun treeneistä voi... Niinku, ne on kun mielestä Phil Heathkin on laiska, kun katsoo sen treenejä, niin kuin jotkut suomalaiset. Sillä on pari mitalia. Niin, että voihan sitä huudella, että se on laiska ja sillä on kapeat hartiat, mutta mitä vittua, se on 7-kertainen olympia. Niin, kun halmi, niin kehonrakennuskaan ei ole semmoinen, että siellä jaeta mitään, tiedätkö, hymypoikapatsa, että reippauspalkintoja. Ei siellä kiinnosta vittuakaan se, että niin, minkälaisella intensiteetillä sä painat salilla joka päivä, tiedätkö, hillot nenästä hakissa. Jos et sä niin kuin ole täytä sitä muoto ikään kuin kriteerejä, niin se on ihan sama. Niinpä. Me sit voimailemaan. Kyllä. Jos sillä on niin kuin merkitystä. Netissä voi huudella mitä vaan, mutta siis sillä ei ole mitään merkitystä. Ainoa mikä ratkaisee kehon rakennuksessa on se lavakunta. Et mitään mitä ennen sitä sen takana tai muuta on tapahtunut tai tehty, tai, niin sillä ei ole mitään vitun merkitystä. Et kuinka vahva sä oot, kuinka paljon sulla on somessa seuraajia, mitä tahansa, niin kuin, ei ne mitä sä syöt. Jos sä pääset kuntoon sillä, että sä juot pelkkää heraproteiiniauhetta 2 kuukautta putkeen, niin sit se riittää, sillä ei väliin. Eikö tullut just tämä kehonrakennuslegenda Serge Nubre taisi syödä päässä pizzaa ja burgereita? Joo, ja kyllä. Oli ihan kipeä. Joo, kyllä hänestä on tämmöinen tieto kyllä. Ja sitten kyllähän noi on mielenkiintoisia, noi vähän vanhemman tai tuolta eralta olevat bodarit, niin niillä oli vähän omanlaatuisia noita niinku diettejä ja kyllä, ja just, että vedetään 100 grammaa proteiinia päivässä ja silti ollaan 100-kiloisena ihan vitun kireässä kunnossa, ihan massiivisia. Sitten semmoisia juttuja, mitä niinku nykyään pidetään ihan, että ne on elinehtoja hyvään kuntoon pääsemiselle, esimerkiksi yöunet ja just se, että riittävä proteiinisaanti, mutta sitten jotkut pääsivät niinku top 3 Mr. Olympiassa semmoisilla ihan väärillä metodeilla. Toki tietysti niin, täytyy aina muistaa näistä kaikista Arnoldeista ja muista, että se on ollut kuitenkin semmoista aikaa, että periaatteessa mitä ne on sanonut, niin se on jäänyt totuudeksi, että kun ei ole voitu mistään, ei ole mitenkään voitu tarkistaa. Mä väitän, että myöskin nämä Golden Era-jätkät puhuu ihan vitusti paskaa siitä, että mitä ne on tehnyt, mitä ne on vetänyt, mitä ne on syönyt. Ne puhuu helvetisti paskaa. Yep. Ikään kuin playaa sitä just, että no me vaan syötiin pelkkää pizzaa ja otettiin, niin, tiedätkö, yksi D-boli ennen kyllä kisoja. Niin kuin tiedätkö, että ne halus siihen aikaan, oli tärkeää, että luotiin itsestään semmoinen mystinen kuva ja semmoinen, että ei tämä ole ihan helppoa. Jep. Ei haluttu, että muut pääsee siihen, missä he on. Nykyään, kun me eletään tämmöisessä aikakaudessa, missä esimerkiksi just vaikkapa niin kuin lääkkeistä puhutaan aivan järkyttävän sukaisesti. Kyllä. Niin kuin, se on vaan harmillista, että Suomessa ei ole kukaan tämmöinen niin kuin, kärkityyppi ainakaan vielä, niin kuin, ainakaan oikeasti avoimesti. Kyllähän jotkut niin kuin myöntää sen käyttöönsä, mutta ei siitä sen enempää. Ja sitten toki tuosta aiheesta, niin kyllä mä väitän, että aika monet, ketkä siitä on Jenkeissäkin, tai mitä nyt näitä on niin kuin puhunut mukamas avoimesti, niin kyllä ne on niin kuin värittänyt niitä juttuja. Et se on vaan semmoinen aihe, että mä en tiedä, miksi se on niin tabu edelleen, vaikka kaikki tietää sen niin kuin ihan joka ikinen. Toki sitten on se, mitä yksi suomalainen kehonrakentaja sanoi, että kyllä se on niin kuin hänen mielestään parempi, että noi nuoret elää siinä uskossa, että on mahdollista päästä tiettyyn kuntoon ihan ilman lääkkeitä, mutta nämä on näitä näkökantoja, että mä en sinänsä ota tuohon sen enempää kantaa.
muuta niin, kuin, että kyllähän nyt kaikki vittu käyttää, eihän siinä se ole mitään, se on ilmiselvää. Niin se ei ole helppo kysymys, niin, niin kuin just tavallaan toi junioriaspekti. Se on kyllä se ainoa sellainen oikein moraalinen dilemma siinä, mutta jos me puhutaan niin kuin valistuneista, vähänkään valistuneista aikuisista, niin silloinhan se on vaan valinnan vapaus. Mutta sä itsehän olet kuitenkin puhunut aika suoraan kuitenkin siitä niin kuin, että omasta käytöstäsi ja tämmöisestä, että sä et ole kuitenkaan sillä tavalla... Sanoit, että ei kukaan huipulla ole siitä täällä puhunut, niin kyllähän sä oot kuitenkin aika huipulla ja sä oot kuitenkin jollain tavalla ehkä suora sukaisimmin puhunut tästä asiasta. Kyllä, mutta sekin on niin kuin... Jos ei makea laskisi. Niin, make on tosin sit toki uransa jälkeen niin, paljon, niin. Paljonkin sen jälkeen, mutta tota, ja en mä tämän enempää musta ei oikein niin kuin tipu tällä hetkellä vielä. Joo, tota, eikä mutta tota, olisi vaan kiva, että joku voisi puhua. Ja sitten se on jännä juttu, että mulkin esimerkiksi... Niin kuin, voisi olla helpompi puhua vaikka päihteistä avoimesti sen sijaan, että noista hormoneista. Että se on jotenkin niin tabuja. Ja tota, vaikka voin paljastaa teille, hyvät kuulijat, että joka ikinen, kuka kilpailee kehonrakennuksessa, käyttää anabolisia steroideita. Että tota, se on vaan, niin kuin siinä on lyhykäisyydessään niin kuin fakta tietoa. Että... Ja vielä yllätyksenä varmaan monille, että aika moni semmoinenkin, joka ei edes kilpaile kehonrakennuksessa. Kyllä, kyllä. Ja, niin, kyllä. Että sekin ja, vielä. Niin, nimenomaan. Ja sitten se, mainittakoon tässä, kuka on puhunut, tämä tämmöinen partaa ja jenkki, se Seth Feroz. Seth Feroz, joo. Joo, niin se on, mä en tiedä, mitä se nyt tämä. Feroz, mä en tiedä, mitä se on. No, Seth Feroz kuitenkin. Joo, niin joka tapauksessa niin hän on puhunut, mistäs me puhuttiin, vittu tuli aivan. Siis hormonien käytöstä. Niin, hän on puhunut siitä aika avoimesti ja tota, mitäs vittua mun oli sanomassa, jotain siihen liittyvää. Niin, no hän on oikeastaan niin kuin Rich Pianan jälkeen ollut niin. semmoinen äänitorvissa. Toki Richinkin jutuista varmasti oli vähän värikynää, mutta kuitenkin, kun jos katsot niin kuin vanhempia Rich Pianan videoita, niin kyllähän aika suoraan ja avoimesti ja hän asiallisesti puhuu. Joo. Ei hänenkään niin tietonsa niistä asioista mitään ihan bullshittia. Joo, se mun piti sanoa sitten Seth Firo. Sillä on hyviä juttuja, mitä se on sanonut, mutta sillä on niin kuin yksi esimerkki, missä oli sille, että on kaksi kehonrakentajaa ja ne on ulkoisesti melko aika samankokoisia ja voi olla voimatasotkin samoja, silleen niin kuin ulkoisesti näyttää melko samalta, mutta sitten niiden niin kuin nämä käyttöannokset voi erota todella radikaalisti, että se voi olla niin kuin tosi iso ero, moninkertaiset määrät toisella ja toiselle, että se ulkoinen habitus ei suoraan kerro sitä, ja sitten jos joku nuori kysyy, että milloin kannattaisi aloittaa hormonien käyttö, niin vittu ei ikinä, se on mun ikuinen vastaus, jos joku kysyy multa, että mutta siinä oli mitä tuli mieleen, mutta silloin hyvin juttu katto. 30-vuotiaana. Niin jos tota noin niin. Niin tai jos sit toisaalta että jos haluaa miettiä sitten jos haluaa menestyä vaikka ammattilaistasolla kehonrakennuksessa, niin kyllä silloin kannattaa vaikka 16-vuotiaana jo aloittaa. Mut se on aika epätodennäköistä. Niin, mut se on siltikin aika epätodennäköistä, että ikinä tulee menestymään, että mutta tästä tavallaan tullaan sitten siihen tietysti toiseen just niin kuin osa-alueeseen, just tavallaan toi, että kun voi olla kaksi samankokoista jätkää, ja jos nyt ei puhuta niin kuin mistään huippukilpailusta, niin oikeastaan salilla sanat kaksi samankokoista jätkää, ja toinen niiltä voi olla natikka, ja toisella voi mennä 2 grammaa viikossa. Juuri näin. Ja tavallaan tässä tullaan siihen geneettiseen lahjakkuuteen, ja miten se keho vastaa treeniin ja ruokaan, ja sitten miten se keho vastaa niihin kemikaaleihin. Niin tässä tullaan tähän lahjakkuusaspektiin tietysti, ja sä oot varmasti jo saanut aivan vittu kyllästymisen asti kuulla sitä juttua, että kun sä oot niin lahjakas. Jep. Mulla on siihen aina se argumentti. Totta kai mä nyt näen. En mä nyt ihan sokea. Kyllä mulla on peilihimas. Kyllä mulla on niinku jotain osa-alueet, missä mä oon huomattavankin paljon keskivertoa lahjakkaampi. Mutta kyllä mä pidän itselläni suurinta tekijää siinä, että mä pysyn vähän helpommin kunnossa, kun muut on mun niinku tosi pitkä treenihistoria kuntosalilla. Että mä oon niin nuorena alkanut treenaamaan suht kovaa. Ja se niinku... Myöskin, niin kuin jos puhutaan, että, joo, että ei treenaa kovaa ja ei tee niitä tapposarjoja loppuun, niin mun mielestä paljon isompi merkitys on siitä niin kuin pitkän aikavälin niin kuin sinnikkäästä treenaamisesta. Että ei vaan, niin kuin, että vaikka, jos te olette treenannut 10 vuotta putkea 4 kertaa viikossa suhteellisen kovia treenejä, niin kyllä siinä vääjäämättä niin kuin ollaan aika hyvin kehitytty. Että, tota, ja sitten just se, että pitkä pohja nimenomaan, mutta kyllähän nyt käsi kädessä, että se... genetiikka, pitkä treenihistoria ja näin poispäin. Joo, ja siis mun mielestä siinä on, että se ei, mun mielestä se, että on geneettisesti lahjakas, ei poista,
ei millään tavalla niin kuin poista sitä työn määrää. Jos mietitään niin kuin esimerkiksi vaikka se, että sä oot Euroopan mestari, se, että sä oot ammattilaiskisassa ollut, oot sä kolmas vai mitä sä olet? Mä olin neljäs. Neljäs, niin. Mutta et no, melkein mun olisi pitänyt olla toka, vittu, niin, mä tyrin niin, vähän. No niin, niin, mutta siis tiedätkö, että eihän sillä tasolla, ei siellä ole ketään lahjattomia, jolloin tavallaan siellä tasollahan se niin on siinä mielessä niin kuin even playing field, että koska kaikki on lahjakkaita, kaikilla on jonkunlainen geneettinen edellytys siihen, niin edelleenkinhän se työ ratkaisee. Kyllä. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Kyllä, ymmärrän, ja sä oot ihan oikeassa, että ei siellä kyllä tule vastaan semmoisia, ketkä niin kuin on vaan silleen, että tosi huono rakenne, mutta treenannut itteensä vaan hyvää. ei ole olemassa semmoista huipputasolla, niin. Se vaatii sen, että on jonkin asteinen, jos ei Lotto voitto, niin joku tiedät, että Kenon toiseksi paras voitto on ollut siinä geenilotossa, että et pääsee sinne, että ei se, niin. Niin mutta et just, että se on semmoinen, että sillä mun mielestä hirveästi yritetään jotenkin vähän niin kuin vähätellä ihmisten tekemisiä. Niin, mä koen sen välillä vähättelynä, että joo, siis semmoisena niin kuin, että joo, että jos mulla olisi noin sun geenit, mä olisin varmasti vielä paljon parempi. Tai sille, että niin kuin, ja se liittyy varmaan sunkin kohdalla just siihen, että kun sä annat itsestä semmoisen, tai siis toi sun asenne on tommonen, sä oot vähän tommonen bodaava hippi tavallaan. No joo, mä oon ollut asenteelta, niin jotkut ehkä, jos on lueskellut, mä oon ollut vähän semmoinen niin kuin provosoija, vähän vastarannan kiinni. Mä tykkään vähän niin kuin aiheuttaa hämminkin ja olla vähän eri mieltä asioista. Ja se ei ole pelkästään sitä, että mä oikeasti oisin niin äärimmäistä mieltä, vaan mä tykkään, koska mua ärsyttää ihmiset, ketkä tuo niiden äärimmäisiä mielipiteitä esiin, ja niillä on tyhmiä argumentteja, niin sitten mun keino siinä niin ottaa vastaan, että mä annan toisen ääripään yhtä tyhmän argumentin, sitten voi miettiä niin vähän ehkä toi mitä mäkin sanoin oli yhtä tyhmästi. Mut tuskin. Mutta sitten ne reagoi silleen, että vittu toi on ihan pelle, toi on ihan kusipää, mutta ei se ole. Kun tässä sitä ajatellaan esimerkiksi tämä niin Sihvosen Mika, joka myöskin on, kaikille meillä on selkeää, että myös hän on aivan vitun lahjakas, niin ei kukaan silti, kukaan ei ole niin vähättelemässä häntä. No se helppohan tuo Sihvio se nyt on, kun se on niin lahjakas, vaan niin. Kaikki kuitenkin ajattelee, että se on kova tekee töitä ja noin, koska hän on sillä tavalla omaksunut sen, tai se omaksunut, vaan hän on tietyllä tavalla aika erilainen persoona kuin sinä esimerkiksi. Kyllä, ja tässä päästään siihen, että me ollaan erilaisia ihmisiä luonteelta, eikä turha tuolla niin kuin, mä oon päättänyt sen joskus, että mä en aio niin kuin esittää, että jotkut arvostaa sitä, että on aito, jotkut haluaisi, että olisi semmoinen hissuttelija, että no ei tässä nyt tilee ihan ok, niin kyllä me tuossa jalkatreeni tehtiin. Ja, ei vaan, tiedätkö, on oma itteensä, jos ei joku tykkää, niin se on sen ongelma. Et mä oon ollut aina sitä mieltä ja en mä nyt halua vaikuttaa miltään ylimieliseltä, enkä todellakaan ole sitä. Et se on kyllä harha käsitys, jos joku sitä. Niin, no mä väitän, että jokainen, joka nyt sun kanssa on ollut silleen tekemisen, nyt tajuat, että on mitenkään ylimielinen. Mutta että itse asiassa mä aika paljon vähättelen itteeni sitten lopulta, että jos siihen lähdetään. Mutta sitten siinä itse asiassa vähättelyssäkin on se oma vaaransa, kun ajatellaan esimerkiksi niin kuin säkin oot kuitenkin varmaan Uutti Hietalan uraa seurannut, niin mun mielestä se jätkä on niin kuin tehnyt siitä itsensä vähättelystä jo niin semmoista älytöntä, että se on mun mielestä, mä koen sen jo loukkaavana, että se on kuitenkin yksi Suomen parhaita klassikehorakentajia, tavallaan voisi jopa sanoa, että tietyllä tavalla Uutti Hietala on yksi Suomen parhaita, Suomen ei paras tietenkään, mutta Suomen parhaita kehorakentajia ikinä, niin että tämmöinen jätkä kehtaa koko ajan puhua itsestään, niin kuin, että hän ei ole mitään, niin mua rupeaa tietysti semmoisena tavallisena salipulliaisena vituttamaan. Et pidä sinä nyt vittu pääs kiinni. Sä oot niin kuin vittu top specimen. Niin älä viitti. Mä koen sen jopa vähän loukkaavan, sen liiallisen nöyristely, ymmärrät. Kyllä. Monella tapaa mä pidän häntä niin kuin erittäin hyvänä kovana urheilijana, ehkä jopa niin kuin kovempana kuin niin kuin yhtenä kovimpana tämän skenen urheilijana, tosi fiksu asia. Siis mä käsin ikkaa uutista ihan vitusti, siis niin kuin sanottakoon, että joku ei sitä tajua. Niin kuin, mutta mä en tajua sitten vertaakseen itseänsä sit näihin niin kuin ei-natusarjoissa kilpaileviin, että pitäisikö sitten tänne olla joku niin kuin raskaan sarjan kehonrakentajan kokoinen, ettei vähäteltäisi, mutta toisaalta siihen löytyy ratkaisut sitten. Niin, mutta ja hän varmaan tietää niistä ratkaisuista, kun on niin fiksu, niin varmaan paljon enemmän kuin minäkin, mutta no, joo, kai se jotain niistä tietää. Niin, joutunut opiskelemaan jokainen jotain. Mutta siis itse asiassa just tavallaan vähän hyppää taaksepäin tuossa, kun puhut noista, että tappotreeneistä ja semmoisesta, että semmoinen tietynlainen ajatusmaailma, mikä joillakin ihmisillä on aika vahvasti, että sen lihasta pitää jotenkin joka kerta murhata ihan loppuun ja näin, ja kun sä just puhuit tuosta, että vaikka se treenit ei aina olekaan ollut ihan älyttömiä, että se on kuitenkin säännöllistä, niin miten sä näet
itse sen niin kuin omassa treenaamisessa se semmoinen helvetinmoiseen failureen ja yli ajaminen. Näetkö sen itsellesi niin kuin mielekkäänä? Kyllä mä tykkään tehdä niin kuin lähes joka treenissä vaikka yhden jonkun pudotussarjan. Ja tykkään tehdä semmoisia, niin kuin, toki sitten yleensä treenikaverin kanssa jotain tämmöisiä pakkotoistoja pudotussarjan, mutta mä en pidä sitä millään tasolla välttämättömänä. Sä voit yksin toteuttaa treenejä. Sä voit tehdä semmoisia, niin kuin, no failure-sarjan, sekin on niin, mikä on failure, että niin. Onko se niin kuin tekninen failure, että se tietyllä tekniikalla vai pompauttelet sitä kuormaa ylös vai mitä, mutta tämäkin on, tästäkin voisi höpistä tosi pitkä. Mutta kyllä mä dikkaan tehdä niitä, mutta mä en usko, että ne oikeasti on välttämättömiä. Et monesti semmoisen yhden, kaksi tapposarjaa voi korvata sillä, että jättää, tekee muutaman sarjan vaikka enemmän tai edes yhden ja jättää ne kaikki silleen vaikka vähän vajaaksi. Ja sitten se kokonaisvolyymi, kokonaiskuormitus on isompi. Ja en tiedä, menkää joku ja kokeilkaa kaksi treeniblokkia, että toisessa tehkää kaikki tapposarja, toisessa tehkää vähän enemmän volyymia, mutta ei failureja, niin voi olla, että jopa siinä tokas vaihtoehdossa lihakset kasvaa enemmän, en tiedä. Mm-hmm. Ja sekin voi olla yksilöllistä, kenellä kasvaa milläkin metodilla. Että... Ja mikä lihasryhmä reagoi milläkinlaiseen niin, treeniin. Toikin... Itsekin jälkeen huomannut sen, että eri lihasryhmät selkeästi reagoi erityyppisiin niin kuin volyymiä määriin ja tuommoisiin. Että... Kyllä, ja sitten niissä on niin kuin yksilöllisiä eroja, voidaan puhua niistä, jotkut tykkää niistä lihassolun jakaumista, että on niitä hitaita ja nopeita ja tälleen. Ja sitten niistä voidaan tilastoida silleen, että on eri lihaksissa on keskimäärin eri määrät, pitoisuudet niitä, mutta sitten taas siinä on yksilölliset erot varmaan taas sitten isompia, että jotkut kun saa reidet kasvamaan 50 toiston sarjoilla parhaiten, jotkut tekee vitosia kyykyssä, niillä on, niin ne ei pysty kävellä melkein, kun hinkkaa noin reidet yhteen, niin pitää tallustella sille leveillä askelilla. Jos tätä tieteilyä haluaa enemmän, niin kannattaa esimerkiksi tuntua vaikka Murtosen Juhon videoita ja podcasteja. Siellä on paljon. Mä just katsoin, tuli vaan nimittäin mieleen, kun mä just katsoin jotain semmoista heidän myytin murtamisvideoa, niin tavallaan kun ne jätkät puhuu tietyllä tavalla, että se perustuu dataan ja tieteeseen, mutta silti kun kuitenkin itselläkin on se semmoinen, että mitä enemmän, niin sitä parempi tyyppinä ajattelu siihen treenaamiseen. Sitten okei, no tää on tiedettä, joo, mutta sitten jossain kai se, niin se totuus on se tieteen ja bro sciencein pyhässä leikkauspisteessä. Jep, kyllä mä oon ihan samoin linjoille. Ja just se, että mä oon joskus miettinyt, että pitäisikö mun vähän jotain, niin kuin, jotain tieteellisiä juttuja niin vähän höpistäneeksi, mutta sitten mä oon tajunnut, tai siis Suomessa on just noin Juhat ja Utit ja noin, kenen kanssa ei voi kilpailla tuossa niin bodausnörttä, käytetään nyt termi, ne on bodausnörttejä ne tyypit. Et, niin kuin, nörttitermi ei ole niin pilka, se on niin hyvällä tavalla. Niin kyllä. Oppineita, niin. Bodausoppineita, ja niiden kanssa mä en pysty ikinä tulla niinku kilpailemaan, niin sitten mun matsku, jos mä teen treenivideot, ne on hyvin erilaisia, että ne ei ole semmoisia, että tämä on niinku todistettu tieteellisesti, että tämä toimii, vaan mä teen näin, joku voi koittaa, jos haluaa. Tuntuu, että on toiminut. Niin, tuntuu, että on ihan jees toiminut. Niin. Että sitten toinen surullinen ääripää on ehkä myöskin semmoinen tietynlainen vanha liitto, joka on ehkä jämähtänyt johonkin näihin 80-90-luvun juttuihin, jos olisi sitten ihan yleisesti vaikka ravintoon, treeneihin tai viimeistelyihin tai mihin vaan, joo. Ja niitä ei sitten suostuta millään tavalla ikään kuin arvioimaan uudestaan vaikkapa nykyaikaisen tiedon valossa tai minkään muun, niin on sekin vähän ikävää tietysti. On tuossa just se, että niinku, tällä on päästy kuntoon ennenkin, niin jatketaan samaan malliin. Ja sitten kuitenkaan kukaan ei oikein ole koskaan kunnossa. Niin, siinä on se, että jotain kannattaa vaihtaa siinä vaiheessa, jos kilpailija on viikkoa ennen kilpailua ihan vitusti paremmassa kunnossa kuin siellä kisoissa. Siinä voidaan kyllä tehdä suora johtopäätös, että jotain on tehty ihan päin vittua. Ehkä välillä kannattaisi olla tekemättä mitään, kun kikkailla liikaa. Esimerkiksi tuossa kisaviimeistely nyt tuli ekana mieleen. Mutta... No se tietysti on varmaan se, mikä eniten herättää puhetta muutenkin. Jep. Ja sillä perustellaan tosi paljon myös huonoja kuntoja, että sanotaan sekin aspekti, että, niin kuin, että joo, meni viimeistelyt vituiksi. Ei mennä, kun sä oot läski. niin. Sitähän se usein on. Niin. Sitähän se usein on. Tässä on helppo palata siihen Yatesiin, joka oli 2 viikkoinen kisoja kunnossa, ja sitten se vaan hengaili. Niin, kyllä. Ja pysy kunnossa. Jep. Ja muistaakseni, oliko se jopa ihan Nyysselän Mika, joka muistaakseni myöskin on puhunut sen puolesta, että nimenomaan että se kunto pitäisi olla kohillaan jo selkeä viikko, että ei sitä kuntoa siinä viimeisellä viikolla tehdä. Joo, ei sitä kuntoa tehdä
En ota kantaa siihen, että kyllä varmasti jollain jutulla voi vaikuttaa kuntoon, mutta ne monilla henkilöillä se voi vaikuttaa siltä, että ne olisi kannattanut siltikin jättää väliin. Mm. Että jos mietitään sitä riskiä, että menee vituiksi tai saa 5% paremman kunnon, niin kyllä silloin se riski kannattaa jättää ottamatta. Tietysti jos et ole ihan kunnossa siihen niin kuin viimeiselle viikolle lähettäessä, ja sitten jos jollain kikkailulla saadaankin se kunto näyttämään niin semmoista täydeltä ja paineesta, niin silloin se riski kannattaa ottaa. Kyllä, niin, jos on, niin kyllä. Jos et ole, niin kuin, jos et ole valmiiksi kunnossa. Jep, kyllä, kyllä näissä on, niin kuin, toi on monimutkainen juttu, ja sitten kun on niin paljon riust näitä koulukuntia. Totta niin, kai. Että sitä mä jään tuossa miettimään, just tavallaan sä puhuit tuosta, että sä olisit semmoisen niin ikään kuin valmennus, tai valmennussuhteen, siinä ehkä ole enää kysymys valmennussuhteesta, vaan ehkä tämmöisestä tukihenkilötoiminnasta. No kyllä, kyllä. Siis niin kuin, että olisi just tämmöinen niin kuin henkilö, missä ihminen, jonka kanssa voisit vähän niin kuin sparrata niitä, just ikään kuin luoda yhdessä sen systeemin. Joo, se olisi mulle varmasti toimivin keino, koska niin, koska mä uskon just se, mitä me tuossa puhuttiin, että se treenin ja kaiken pitää olla myös semmoista, että siitä osittain myös nauttiikin. Ei se nyt voi pelkkää herkuttelua olla, että tehdään pelkkään, mikä nyt on kullekin kivoin treeni, niin ei nyt voi pelkkiä vaikka rintaa ja hauista treenata. Ei ole mun lempitreenit, mutta siis joka tapauksessa. Monien on. Niin. Että kyllä sit pitää muutakin treenata, mutta jos nyt pitää sen silleen, että vaikka että joku on sitä mieltä, että, joo, että sun ei kannata tehdä penkkiä, että se ei ole sulle hyvä liike. Voi olla, että, mutta jos dikkaa vitusti tehdä ja haluaa progressioa penkissä, niin miksei sitten tekisi sitä? Tykkää liikutella isoja kuormia penkissä. Tietenkin, se ei ole rikos sinä itse. Niin, mutta jos se ei ole välttämätöntä, vaikka se ei ole millään tasolla välttämätöntä kehonrakennuksen kannalta, mikään yksittäinen liike ei ole välttämätön. Jos sä et siis usko tähän kyykkypenkki mave pyhä kolminaisuuteen. No en vitussakaan. Sä voit tehdä ihan millä, niinku, sä voit niinku hinkata, mä uskon jopa siihen, että niinku, tästä on toki jotkut eri mieltä, mutta reidetkin voi kasvattaa ilman mitään kyykkyliikettä. Mä uskon siihen, mutta ei yhtä tehokkaasti. Mutta kyllä mä uskon, että kaikki noi on ihan ok liikkeet, paitsi niin kuin ehkä, mä en ole itse tehnyt mavea oikein, se nyt, mutta kyykky ja penkki on hyviä lihaksen kasvua, mutta ehkä jopa joku hakkyykky voi olla jopa tehokkaampi reisien kasvattamiseen. Ja nämä on yksilöllisiä juttuja. Niin, mä luulen, että jos etetään tämän kyykkypenkkimaven nimeen, vaan noin ne ihmiset, joille nämä liikkeet on semmoisia, että niiden on helppo niitä tehdä. Ne on tullut niille aina helpoilta. Jep. Mulla esimerkiksi niin penkkaaminen on yllättävän helppoa niin tämmöiseksi pitkäraajaiseksi lonkeroksi, mutta kyykkääminen on aivan vitu karmeeta. Kyllä. No sitähän joku voi sanoa, että no sä et vaan osaa. No okei, no sit mä en varmaan vitu osaa. Niin. Mut niin kuin, käytänkö mä niin kuin elämäni jonkun vitun kyykkäämisen opettelemisen vaan sen takia, että joku vitun pillu salilla niin on sitten niin kuin tyytyväinen, että nyt mä kyykkään penkkaa ja mua vetän. Who is a fuck? Niin, vaikka sä tekisit sitä, niin kuin, silti silloin jotain, että no sä teet huono, sä teet vääriä, jotain, no vittu, mitä sä haluat, että mä teen tätä vai en tee, ja sitten just niin se, että kyllä aina niitä kommentoijia, että joku tekee väärillä metodeilla, mutta toikin on just koomista, että jotkut suomalaiset on silleen, että just tämän Phil Heathetin esimerkki, että hän ei osaa treenata kovaa, niin mikä sitten on, kuinka moni suomalainen on niiden valmennettamaan voittanut sitten Mr. Olympia-kilpailun? Ja palatakseni taas tähän, niin, että onko se kovaa treenaaminen aina ja välttämättä se paras tapa sitten kuitenkaan? Nimenomaan, että pitkällä tähtäimellä se niin kuin täysiä hakkaaminen joka kerta ei kyllä todennäköisesti ole hyvä, hyvä vaihtoehto. Ja kyykkypenkki, mä olen sen verran, että voin sanoa, että ei ole ikinä yökerhossa yksikään muija kysynyt, että paljon kyykkää penkkaat. Jep. Jos semmoinen, niin kyllä, jos käy semmoinen tilanne, että nainen tulee kommentoimaan jotain niin kuin lihaksistoon liittyvää niin kuin tämmöistä kehukommenttia, niin kyllä se on yleensä, niin kuin, että jotain, niin kuin, että onpas hienot hartiat tai kädet tai jotain tämmöistä, että ei kukaan tule sanoa, että onpas sulla hienot reidet, ei tule kukaan sanoa, tai voi sanoa, mutta kyllä ne yleensä sitten enemmänkin persettä kehuu sitten muun jatkaan, että se on perse. Mutta ei ne silti kysy, että paljon lantio nostaa. Niin, ja just se, että voidaan sitten miettiä, että ei tuolla
Bodowski sain backerilla, voin paljastaa sen, kukaan ei tule kysyä, että paljon se kovin kyykkysarjaa, vaan ne katsoo, että oi vittu, sulla on hieno trade, että ei sillä ole mitään väliä, vaikka sä tekisit pelkällä tangolla kyykkyjä, jos sä saat niillä niin kuin tosi paksut trade. Tai... Eikö tätä ollut se, mikä se on, se yksi voiman, oliko se tämä yksi voimamies, joka Robert Oberst vai sanoi muun muassa Roganin podcastissa hyvin, että maastaveto on sellainen liike, että se sun mave kiinnostaa ainoastaan toisia miehiä, jotka tekee mave. Kyllä. Se oli jännä, että hän niin kuin, tämmöisen strongman harjoittelijan koki, että maastaveto oli niin kuin, täysin turha liike niin kuin siihen lajiin. Jep. Mikä on, no niin, no joo. Joo, mutta siis musta oli vaan jännä niin kuin mielipide. Et, no siihen ensimmäisenä just... odottanut niin kuin strongman-kilpailijalta. Joo, niin kun niillä yleensä just se on se niin kuin ilmiömäisen vahva liike monilla, että nehän on niinku... Mutta toisaalta monessa strongmanit hän ei myöskään penkkaa ihan hirveästi, ei, hän on enemmän se niinku pystypunnerus. Joo, kun niiden niissä liikkeissä, niissä strongman-jutuissa, niin on just se keskivartalon pito ja se tuki ja puristusvoima, tai niinku käsien puristusvoima, ja just se ylöspäin työnnät, niinku, että ne on aika koetuksella. Toki selkä niillä on varmaan ihan vitun saatanan vahva kaikilla kyllä, että pystyy kannatella niitä kuormia. Että. No tietysti nythän odottelemme tätä Thorin 501 kilon maastavetoa, että siinä tietysti on vähän ehkä mavesta jotain hyötyä, koska tulee aika monen tilipäivä varmaan siitä vetäsystä. Jep, kyllä se on aika noin on niin hurjia lukemia, että tuossa onkin kyllä aika kovalla koetuksella. Mutta kyllä mä fiilan sitä Thoria, että toki kyllä se Eddie Hallkin on kova äijä, mutta molemmat on kivoja tyyppejä. En ota kantaa niiden tuohon riitelyyn. Mä toivon, että se voi. Se on showta vaan, mutta lähinnä ehkä mun mielestä niin Brian Shawlla oli tähän hyvä kanta. Hän oli tähän se video, missä tavallaan se, että jos nyt kun meillä tulee tämmöinen pikkuinen koronapandemia ja vähäksi aikaa maailma menee kiinni, niin hylätäänkö me tavallaan se koko systeemi, mikä on luotu tämän strongman kilpailemisen ja niiden virallisten tulosten luomisen ympärille, että ne tehdään kisaolosuhteissa virallisilla tangoilla, virallisilla levyillä, blää, blää, blää. Että heti kun maailma menee hetkessä sinusta kiinni, niin jokainen voi tiedä, että sä niin vedellä maailmanennätyksiä himassa jossain vitu instalivessä. Kyllä. Mun mielestä se on hyvä pointti, ja tavallaan se, että se kilpailuolosuhde on aivan eri kuin se, että sä oot yksin siellä omalla salillas. Ja tämä voi täysin niin kuin hallita sitä tilannetta, että koska sä meet ja vedät. Kilpailutilanteessa on muita kilpailijoita, mitä tahansa voi sattua. Sä et tiedä tarkkaan, koska se sun vuoro on ja näin päin pois, jolloin se on siinä mielessä niin kuin vähän kaikille sama se tilanne. Jep, se on ihan totta. Ja kyllä mä uskon, että noissa niin kuin tolle kotisalijutuissa voi niin kuin saada vähän helpommin, mutta sitten taas toisaalta kilpailutilanteessa sulla on semmoinen niin kuin kilpailumotivaatio, semmoinen, että jos siinä olisi vaikka kisatilanne, että Eddie Hall on nostanut 500 ja sitten tulee Thorin vuoro ja sillä on 501, niin kyllä sillä on motivaatioa nostaa se sillä, että vittu toi nosti just 500, mutta sillä toi on niin kuin kilpailutilanteessa se. Niin kuin... Ja toki näissä kilpailutilanteessakin on muuttunut esimerkiksi tämä, missä Eddie Hall veti sen. Oliko se sen tasan 5? Joo, se oli tasan 5 minuuttia. Niin. Brian Shawhan jätti sen kisan väliin sen takia, koska sille ilmoitettiin etukäteen, että stepit on 465 ja siitä suoraan 500. Eli se kisahan oli periaatteessa rakennettu niin kuin Eddie Hallille, että Eddie vetää sen 500. Jep. Ja siellä ei kenelläkään muulla ollut paljon mahdollisuuksia päästä niin kuin edes vetää edes niin kuin, että omaa, esimerkiksi Brian Shaw sanoi, että hänen ei olisi voinut mennä kokeilemaan omaa PR-ansa sinne, jonka takia hän jätti koko kisan väliin. Että oliko se käynyt sitten ihan niin kuin reilu kisatilanne? Mutta se on vaan, kun jengi haluaa noita äärimmäisiä suorituksia. Se jengi haluaa niitä ihan hulluja överisuorituksia nähdä tuossa lajissa varsinkin. Että... Tai mistä tahansa lajissa? Niin mistä tahansa lajissa. Toki niin kuin, okei, mun sarja nyt ei ole se, mutta kehonrakennus on ollut vuosikaudet raskaan sarjan kehonrakennus niitä överifriikkejä. Joskin nyt ehkä pientä muutosta on tapahtunut. Ja mutta samaan aikaan kauhistellaan vittu hormonia ja kaiken niin, käyttöön. Nimenomaan, että se on hyvin ristiriitaista, että halutaan niitä friikkejä, mutta ei haluta tietää, mitä siellä taustalla tapahtuu. Mutta se on, ihmiset haluaa uskoa semmoisiin niin mystisiin, tämmöisiin, tiedätkö, yli-inhimillisiin kykyihin joilla, että toi on vaan niin hullu tyyppi. Ja onhan ne nyt tietenkin, no noin vittu, kun se, otetaan nyt se Thor esimerkiksi, se on ihan... On sitten ihan saatana iso ja ihan semmoinen hullun näköinen muutenkin. Se painaa sit... tällä hetkellä ymmärtääkseni 206 kiloa. Se niin. On purkanut itse 206 kiloa. Jep, miettikää, että se äijä painaa mua 100 kiloa enemmän.
Ja mä oon joidenkin mielestä iso äijä. Niin, sit se on niinku 100 kilon ero, se on aika... Ja se ei kuitenkaan ole kuin sen vähän yli 2 metriä pitkä. Niin. Se ei ole mikään semmoinen 2,5 metriä. Kyllä. Se on siis bulkannut itsensä 206-kiloseksi tätä vetoa varten. Se sinne joutuu varmaan syödä pikkasen. Joo, ja sit kun noi, jos mä oon käsittänyt oikein, niin noilla on myös, vaikka ne niinku jonkun mielestä on, ne tekee vaan lyhyitä sarjoja pitkillä palautuksia, mutta niillä on silti ihan järjetön kulutus sen niiden harjoittelun takia. Ja niiden pitää niinku käytännössä syödä ihan järjettömiä määrää rasvaa, että ne saa ne kalorit. Niin onhan Strongman kuitenkin, onhan siinä paljon semmoista myöskin kestävyyttä, kaikkea näitä salkun kantoja, joukkeja, lastauksia ja tämmöisiä. Kyllähän siinä vaaditaan myöskin aerobista kuntoa. Se on edelleen sitten voiman nosto on tietysti. Niin on, se on ihan kyllähän eri. Voiman Strongman-kilpailussa tarvitaan myöskin sitä vikkelyyttä sinne jalkoihin. Kyllä tarvitaan. Niillä on niin paljon muitakin liikkeitä kuin ne 3, mitä niin voimanostossa. Mutta silti on jännä nähdä, että ne on siinä mavessa kuitenkin parempia kuin noi voimanostajat. Se on siistiä kyllä. Niin sä puhuit tuossa aikaisemmin, jälleen mä hyppään vähän taaksepäin, kun sä sanoit tästä, että sulla on nyt jotain tämmöistä kuvioa ollut suunnitteilla siitä, että jonkunlaista yhteistyötä, niin haluatko vielä tässä vaiheessa paljastaa, että kenen kanssa olisi tarkoitus lähteä niin kuin rakentelemaan nyt? Mä vielä tässä vaiheessa, just sen takia, kun mä haluan eka nyt selittää tämän mun loukkaantumisen kanssa olevan tilanteen, että mulla saattaa kestää tässä, että mä pääsen semmoiseen pisteeseen, että mä pystyn edes tosissani treenaamaan, niin voi mennä monta kuukautta, jopa puoli vuotta, ehkä jopa vuosi. Et siihen saakka mä en, niin kuin, toki voi olla, että teen jo jotain juttuja, mutta kun se on tämmöistä aika hiljaisella, niin ei tässä vaiheessa mun mielestä kannata mitään alkaa niinku riisin hyviä punnitsemaan tai että treenit on vähän semmoisia, että mitä pystyy tehdä, niin kauan otetaan chillisti muutenkin, niin mä uskon, että sitten kun pystyy taas treenaamaan kovaa, niin saa vähän paremmin tuloksiakin sitten, että räjähtää sitten taas. Mikä siellä niskas nyt on? Mulla on 4. ja 5. niskanekaman välissä pullistuma ja se poksahti sitten vähän pahemmin ilmeisesti, ainakin se tuntui semmoinen poksahdus tuossa. Sitten on 3 kuukautta nyt aikaa, ja eka kuukausi oli silleen, että ei pystynyt treenaamaan yhtään, ja oli ihan järjettömät kivut. En mä pystynyt niin kuin edes nukkumaan, että mulla on niin kovat kivut tuossa kädessä, ja sitten tosi... Se säteili niin kuin siis... Joo, siis se säteili koko tuohon vasempaan käteeseen, mutta tosi voimakasta niin kuin pistävää kipua, ihan kuin miten sitä kuvailee, jos joku on kokenut sellaista kovaa hermosärkyä, niin sitten semmoista ihan kuin joku piikillä löysi jatkuvasti kohti, ja jotkut asennot oli. Esimerkiksi mä en niin kuin pystynyt olla makuulteen, mä joudun nukkuun niin kuin tuolilla tai siis nojatuolilla tai sohvalla, ja sitten aika paljon meni noita kipulääkkeitä sitten, että... Kävit meissä kuitenkin lääkäriin heti? Joo, siis mä menin saman tien lääkäriin, ja ne heti laittoi mulle noin 200 tramalit, ja niitä sitten popsin, koska enhän mä olisi pärjännyt ilman niitä, että mä olisin niinku kärsinyt niin pahasti, ja ei olisi pystynyt edes sekuntiikaan nukkuun. Mutta sitten 3 viikkoa meni, niin alkoi... Tässä välissä itse asiassa mä kävin joku siitä, kun mä sain noin ekat lääkkeet, mä kärsin muutamia päiviä viikon, en muista tarkalleen, ja sitten mä menen tuonne Töölön neurokirurgian polille ja siihen päivystykseen. Ja sitten selitän oireet, että ei ole helpottu. Joo, että sulla todennäköisesti pullista. Mä kuvataan saman tien ja sitten venailin siinä joku tunni. Hyvää palvelua, saan heti magneettikuvat ja sitten saman tien tulee tämä, mikä nyt onkaan, neurokirurgi, joku tämmöinen titteli silloin, niin tuli sitten sanoa, että joo, että sulla on ihan selvä pullistuma tuossa. Että vasemmalle puolelle jotenkin ja painaa sitä hermoa ja todennäköisesti parantuu spontaanisti, tarkkaillaan tilannetta. Ja sitten siitä muutama viikko, niin yllättäen yhtenä päivänä vaan niin kuin kaikki kivut lakkaasi. Mä oon silleen, että jes, että vähän siistiä, nyt pääsee treenaamaan, mutta mä en ollut tehnyt oikein mitään. Niin mä en muista, menikö mä salille vai missä mä huomasin. Kyllä mä olin jo huomannut silleen, että mä otan joku kahvikupin ja sitten tämä vasen käsi, niin kuin se ei vaan toimi ja tärisi. Mä en niin kuin kontrolloi sitä hyvin, että se jotenkin tuntui vaan oudolta. Sitten mä menen salille ja sitten 5 kilon kässäri. Mä tosiaan pystyn tehdä niin kuin oikealla kädellä helposti 30 kilolla silleen niin kuin pumpaten. Niin kuin, sit 5 kilon kässäri tuntui vasurissa samalla. Mä pelästyin kyllä heti, että ei vittu, tää ei ole kyllä hyvä juttu. Ja sitten olkapää ei toimi. Sitten mä vähän perehdyin tuohon niin kuin kyseiseen, mikä C5-hermojuuri, jotain tämmöistä. Niin se just on se hermo, mikä menee tuosta olkapään jotenkin
kiertäjäkalvon ja sitten olkapäälihaksen ja hauiksen kautta kyynärvarteen, että siinä on just kyynärvarren kierto, hauiksen tota toiminta ja sitten olkapää aika pitkälti, melkein koko olkapää ei toimi kunnolla, niin sehän vaikuttaa ihan kaikkiin mahdollisiin yläkropan liikkeisiin. Mä oon nyt ihan vähän edistynyt siitä, että mä pystyn tähän nyt 10 kilolla hauiskääntöä, ja kyllä mä pystyn tähän huntilpenkkisarja, taisi jossain pakkiksella mainitakin tästä, mutta että se on ihan snadisti palautunut, mutta kyllä sitten lääkäröistä mieltä toi, että mun työn ja harrastuksen takia toi olisi hyvä niin kuin saada mahdollisimman nopeasti kuntoon, ja hän oli sitä mieltä, että tämä leikkaus olisi paikalla, koska mulla on niin iso se voimaero, että se ei ole vain silleen, että on vähän heikompi toinen puoli, vaan se on niin kuin ihan vittu 5 kertaa heikompi. Mutta tolleen lyhykäisyydessä ja sitten se... Mutta onko se nyt siis, odotat sä nyt leikkausta vai onko se nyt vielä tämmöisessä tarkkaillaan tilassa? No siis mulla on itse asiassa leikkaus ensi viikon tiistaina 5.5. Okay. Mutta... No niin. Mulla on vielä soittoaika lääkärin kanssa. En mä ole vielä päättänyt, että meneekö mä siihen oikeasti. Mitkä sen leikkauksessa on riskinä sitten? No, mä en ole itse asiassa siihen täysin perehtynyt, koska mä haluan jutella siitä lääkärin kanssa. Mä haluan mennä lukemaan nettiä jotain kauhutarinoita. Ja sitten toki joku tilastojuttu voisi olla mielenkiintoinen, mutta se mun käsittääkseni on aika hemmetin epätodennäköistä, että se niinku epäonnistuisi siten, että siitä koituisi jotain haittaa. Mikä on hyvin mahdollista, että käy niin, että siitä ei olekaan mitään hyötyä ja tulee turha semmoinen parantuminen siitä. Mutta se, että siitä olisi haittaa, on äärimmäisen epätodennäköistä. Sitten siinä on kuitenkin suht iso todennäköisyys, että se ainakin sitten sen leikkauksen jälkeen kuntoutuu nopeampaa. Niin. Koska just tavallaan se, että jos nyt sitä odotellaan, että se kuntoutuu itsestään, niin selkeästikin se näyttää olla aika hidas prosessi, jos on nyt 3 kuukautta, jos on tapahtunut, ja nyt vieläkin se voimaero esimerkiksi noin suuri, en mä siis ole mikään lääkäri, mutta siis mä niin kuin näin, niin kuin nyt ääneen tätä niin kuin mietin tässä, että siinä mielessä se voisi jopa puoltaan ajatus siitä leikkauksesta, että se saataisiin nopeammin palautumaan ja pääsisi taas nopeammin kaikkeen niin kuin tekemiseen kiinni. Joo, kyllä mä uskon, että varmaan kannattaa mennä. Mä vielä huomenna mulle soittoaika, mä juttelen siitä, mutta joo, tosiaan kuullut semmoisenkin jutun, en tiedä, nämä on nyt tämmöisiä, tai sitten se lääkäri, kun sanoi, että se, tai joku hoitaja, että se hermorata kasvaa joku millimetrin vuorokaudesta, jotain niin kuin tuommoista tosi hidasta vauhtia, sitten mietitään, että mun käsi on joku 90-80 senttiä pitkä, niin jos siinä menee 800 päivää sitten, että se hermorata kasvaa kokonaan, niin se on aika pitkä aika, että se kokonaan, mutta siis, että mä oon varautunut kyllä pidempään parantumiseen, ja siihen asti otetaan tosi iisisti kaikkien osa-alueiden suhteen, että vasta sitten kun on täydessä kunnossa, niin treenataan täysin. Toki mä nyt yritän vähän kovempaa treenata jalkoja, mitä nyt pystyy, mutta en mä niitäkään niin kuin silleen pyri kasvattaa. Nyt mä niin kuin semmoista kevyttä ylläpitoa siihen saakka, kunnes pystyy taas kasvamaan. Ja sitten on mulla nyt niin kuin se pro-kortti täksi vuodeksi, ja sitten mulla on ihan parinkin kilpailun ilmoittautumislomakkeet, mutta kyllä toi nyt ainakin ihan varmasti toi kesän heinäkuun kilpailu Portugalissa jää välistä. Varmaan se voi olla, että se on kilpailu peruutua. Niin kyllä, varmasti. Todennäköisesti se muutenkin perutaan, että sehän tässä on, ja tietyllä tapaa toi loukkaantuminen tapahtuu hyvään aikaan, kun ei muutenkaan ollut mitään. Niin. Mutta sitten mulla olisi lokakuussa sitten olisi ne Romanian kisat, niihin mä oikeasti haluaisin mennä, että se on kuulemma tosi siisti kisa, plus miten se nyt menikään, että se niiden kisojen järjestäjä osti sen Mr. Olympia-kilpailun tyyliin kokonaan, tai jotain niin kuin tämmöistä. Se niin kuin... Jotenkin mä oon ymmärtänyt jo, siis, että musta tämä taho, joka on näitä Wings of Strength juttuja järjestänyt, joka on siis periaatteessa tämä taho, joka on tätä naisten kehonrakennusta tuonut, tai pitänyt elossa viime vuosina ja tuonut sitä nyt taas vähän niin kuin isommin nousuun, niin jotenkin tämä samainen taho jossain määrin olisi nyt omistaisi niin kuin jotenkin näin mäkin. Mäkin olen nyt ollut vähän tuosta niin kuin ikään kuin... Yllättävää, että sä et tiennyt tästä tarkkaan. Mä olen yleensä niin ollut näin. Mäkin olen nyt tästä skenen vähän tästä juorumyllyistä pikkusen tipahtanut tässä viime aikoina, kun on joutunut oikeasti raapia ihan omankin leivän päästä. Niin, kyllä. Mutta että, jotenkin näin mä näkisin sen, että siinä mielessähän se olisi hyvä kisa kyllä kisata. Että... Jep, sitä mä mietin, että jos siellä pärjää, niin sitten on kyllä näkyvyyttä sit olympian suuntaan. Niin. Mikä on se realistinen mahdollisuus sitten, tavallaan kun tuommoinen loukkaantuminen tulee, niin mikä oli se ensimmäinen ajatus? Oliko siinä semmoinen, että no ei kyytä tästä, vai tuliko sitten semmoinen, että voi vittu. Hyvästi kisat taas vittu 8 vuodeksi. Siis totta kai mä masennuin ihan täysin. Mä niin ihan niin kuin harmit, kun mä just olin päättänyt ekaa kertaa niin kuin yli
melkein 3 vuoteen, että tota, lähden kilpailemaan, alan tekemään tosissaan näitä juttuja, niin sitten saman tien tulee joku tommonen tosi vakava loukkaantuminen vielä, niin sitten se on, että ei vittu, kyllä se vitutti, mutta kyllä mä niinku alkuun olin silleen, että joo, kyllä tämä sale menee ohi. Mä olin silleen, että ei, kyllä mä tuossa kuukauden päästä salilla treenaan penkkiä 170 sarjaa, mutta sitten kyllä se siis pikkuhiljaa joutui niin myöntymään tai niin nöyrtymään silleen, että kyllä tässä vittu kestää 1,5 vuotta ennen kuin treenataan ihan kunnolla. Ja se on tosi harmillinen juttu tässä vaiheessa, mutta ei tässä on näitä tota pelivuosia tai miksi näitä nyt voisi nimittää, niin aika monta vielä jäljellä. Että. Niin paljon sulla ikää tällä hetkellä? 29. Eli, niin, eli niin, tota, sä oot vielä nuori mies siinä mielessä. Niin, ja kyllä mä niinku parhaimmillaan nyt tiedän, että mä niinku, parhaimmillaan mä oon ollut suht kireänä joku 115 kiloa. Nyt mä painan niinku 105. Aamupaino mä ehkä vähän kireämpi kyllä, mutta kyllähän tässä on lihasta lähtee, tai lihaspaideita ja semmoista, mutta kyllä mä väitän, että mä aika kovas kunnossa silti, vaikka mä niinku, tää kondis, mikä mulla nyt on aika niinku, mua itteekin yllättää se, että käytännössä tekemättä mitään, mä pysyn ja syömällä niinku, mitä huvittaa, niin tässä kunnossa, mutta sitten tota, niin, jos jotain positiivista tässä, niin yllättynyt itsekin, että ei hitto, että eihän tässä tarvitse vittu treenata, niin pysyy kunnossa. Okei, tämä nyt jatkuisi, jos pitkään jatkuu tätä, niin kyllä se alkaa katoamaan. Mutta väistämättä rupeaa niin, vähän tulee jenkaan, niin, mutta niin, oletko niin huomannut niin esimerkiksi nyt tuossa vasemmassa kädessä, niin kun mä katson, niin silmämääräisesti. Siinä on pieni, se on, toi olkapää on vähän pienempi. Olkapäästä ehkä näkee. Mutta katsoppa tuota hauista, se on ehkä myös aika selkeä ero. Kun sä flexaat, niin joo. No joo, itse asiassa on joo, koska toi hauiksen, niin kuin nyt siis hän vetää tuossa tuplia mun edessä, niin toi niin, kuin, niin sanotusti ehjä hauis on tuommoinen todella sillä tavalla niin kuin hyvän muotoinen, että siinä on, se tulee paljon tuonne alemmas se joo liha, ja tavallaan toi niin kuin, siinä on edelleenkin on nätti tuommoinen kyllä niin kuin huippu tuossa loukkaantuneessa kädessä, mutta se on sieltä alhaalta ikään kuin, kun se on pienempi tuommoinen strutsinmuna enää killuu tuossa, että se on jännä, että se on niin. Niin kuin se menettänyt sieltä niin, kuin, niin sanotusti pohjastaan sitä volyymiä. Niin, mä oon miettinyt just, että onko se hermo sitten jotenkin, mä en tiedä niistä mitään, mutta onko se just jotain tiettyä kohtaa, tai, mutta kyllä tämä, niin kuin mä kosketan tätä, tämä on löysempi, paineettomampi, ja tota, ihan reilusti niin kuin varsinkin kapeempi tälleen niin kuin leveyssuunnassa, mutta se on jännä, että ojentajasta ei ole lähtenyt, kun se ei vaikuta se hermo ojentaja. Mä punnerrukset, niin kuin, kun niissä olkapää tekee töitä, niin ne menee vähän, että niitä pystyy tehdä, mutta ei hirveän isolla kuorma, mutta se menee sillä, että toisella kädellä mä teen niin kuin ojentajalle enemmän duunia, ja sitten toisella mä teen olkapäälle täällä mä teen ojentajalle rinnalla, ja sitten toisessa olkapää ottaa enemmän, eli se menee sitten epäsymmetriseksi, niin sitten koettanut tehdä vaan aika paljon niin kuin nyt, mitä mä nyt tuossa pari viikkoa ehtinyt treenailla, niin tehnyt pelkästään aika pitkälti niin kuin yläkropalle eristäviä liikkeitä, millä pystyn niin kuin pumppailla. Olen mä koittanut tehdä noita niin kuin vaikka vipareita olkapäälle tai hauiskääntöä, mutta mä oon huomannut, että se kuormitus on niin pieni, että mä en saa mitään niin kuin oikeat semmoista rasitusta, millä mä saisin edes ylläpidettyä mun lihasmassaa. Niin sit mä oon miettinyt, kuinka paljon sitä hyötyä, mutta kyllä mä niin kuin kuntouttavasti on vähän pumppailun vasurilla vipareita tämmöisiä, mutta ehkä se kuitenkin, vaikka tavallaan se, jos se lihas ei sieltä tavallaan hermotukkaan ja herää, niin ehkä sinne kuitenkin sitä verta voi olla ihan hyvä ja vähän yrittää ajaa, että ei no, se ikään huonoa, että se ravinteet ja veri kiertää siellä lihaksessa. Ei, että ei tosiaan. Vaikka tosiaan niin kuin, välttämättä se, että nyt lihaksessa on verta, niin ei sitä lihasta sinänsä kasvata, mutta että sanotaanko, että se niin kuin estää ainakin sitä niin kuin lihasatropiaa, vai miksi nyt sanotaan, niin, että se niin kuin surka, että siellä ei pääse surkastumaan tähän täysin. Kyllä mä näin teen, ja sitten enimmäkseen, just ei mun tee oikealla kädellä vipareet, mulla on nyt silmiin nähden paita päällä, oikea olkapää vähän isompi, niin kannattaako mun sitten erikseen oikeata olkapäätä tehdä vaikka 20 vipareita tai sitten vasuriin 5 kilolla, niin ei kyllä, kyllä mä teen sitten vasurilla pelkkää 5 kiloa, sitten treenaa niitä lihaksia, mitä molemmilla puolella pystyy tehdä, niin tekee niitä sitten. Sulla on tuossa aikaisemminkin jo tätäkin aihetta vähän sivuttiin, mutta että sulla on ollut kuitenkin suhteessa varsinkin siihen, että kuinka menestynyt sä oot tässä lajissa, niin sun suhde niin kuin sosiaaliseen mediaan on kuitenkin ollut aina semmoinen, sanotaanko aika epäammattimainen. Kyllä, ja se on ihan, se on ollut alusta alkaen. Tämä oli pelkästään niin kuin kehu. Kyllä, ja tota, mä oon täysin tietoinen siitä, se on myös niin kuin, tietyllä tavalla mähän oon aina niin kuin vieroksunut sitä. Jos mä oon niinku ristiriitainen senkin takia, kyllä mä niinku sit kun mä oon esillä, niin mä oon oma itteni ja kehtaan sanoa mun kaikki mielipiteet, mutta tietyllä tavalla mä en tykkää olla esillä. Mm. Ja sit mä oon taistellut
alusta saakka sen kanssa, että, ja just se, että mun, mä en tykkää ottaa kuvia itsestäni ja laittaa niitä esille, ja mä jotenkin näytän aina omasta mielestä. Nämä nyt on tämmöisiä, no, joo, joo. Niin sillä, että mun mielestä mä näytän kaikissa bodykuvissa paskalta, että mä haluaisin vaan niitä ihan parhaassa kisakunnossa otettuja kuvia, mutta sitten kun mä oon ollut siinä kunnossa, niin en mä jaksanut käydä ottaa kuvia, että mitä nyt joku Mike ja pari muuta kuvaa otettu joskus, niin sitten se on just se, että mulla ei edes ole niistä mun parhaista kondiksista kuvia, että et tota, sehän tässä onkin. Silloin pitää tehdä niin kuin muut tämmöiset someammattilaiset, että tykittää vuosikausia niitä samoja vitu niin. Vanhoja kisakuvia kuin parempia on niin. Joka jep. Viikko. Joo, kyllä mä nyt on vähän laittanut niitä vanhoja kuvia, mutta kyllähän ne kerää tykkäyksiä sitten, kun on oikeasti kondiksessa ollut joskus. Tota, mutta olisi kiva siinä saada jotain järkevyyttä kanssa vähän somen käyttöön. Että, mutta toisaalta siinäkin on vähän semmoinen oma tyyli, että tota, niin, että jotkut tykkää siitä, että on vähän semmoinen niin kuin. Nykyään kuitenkin, kun ajattelee, että tämä tämmöinen fysiikkalajassa se ammattilaisuus on muuttunut hirveän hankalaksi, jos mietitään vaikka näitä niin sanotusti 90-luvun huippuvuosia, että oli nämä niin kuin maailman huiput, joilla jokaisella, tai niin kuin parhailla oli, saattoi olla vaikka jonkun lehden kanssa diili, että ne saa 100 tonnia vuodessa pelkästään siitä, että ne oli jep. pari kertaa kuvauksissa ja kaiken muun ajan ne treenasi. Nykyään jengi myy persettään jopa lähes tulkoon fyysisesti kyllä. siitä jostain niin kuin, että ne saa 30% alennusta jostain protskupurkista, niin. Se, siitähän on tullut se, että sä oot pystyt olemaan ammattilainen tuossa lajissa, niin se vaatii aivan järjettömän määrän duunia. Kyllä, ja sitten kun tuolla on noita potentiaalisia erilaisten tuotteiden, niin nykyään se on mennyt siihen, että sun pitää mainostaa muiden tuotteita, ja että se ei ole niin kuin silleen, että meet yhtiin kuvauksiin ja saat siitä rahaa, vaan että sun pitää jatkuvasti, säännöllisesti mainostaa tuotteita, ja sitten se, että kuinka hyvä mahdollinen niin kuin markki, tai siis malli saat jollekin firmalle, niin se ei korreloi sun niin kuin kisamenestyksen kanssa. Että joku ihan niin kuin keskinkertaisessa kunnossa tyyppi, joka osaa niin kuin muokata kuvia, osaa niin kuin ottaa kuvia ja laittaa niitä jatkuvasti ja kerännyt paljon seuraajia, niin totta kai se on parempi tyyppi mainostamaan tuotteet kuin semmoinen joku, vaikka olisi pittu voittanut kuin pro-kisa, mutta sillä on 1000 seuraajaa ja pari ihan paskaa kuvaa siellä. Niin, se ei näy ikinä missään muualla niin. Kuin se pro-kisoissa. Niin. Ei se nykymaailma on vaan toimii tuolla netissä, että se ei ole. Ne on vähän niin kuin erotaantunut, se kilpaileminen ja sitten se sosiaalisen median menestyminen on aika kaksi eri asiaa jo nykyään. Kyllä, ja kun ihmiset on niin helposti näkyvillä ja esillä, niin sitten tiedetäänkin, että kyllähän varmaan silloinkin on ollut niitä ei-kilpailevia kehonrakentajia, mutta ei niitä ole kukaan tiennyt, tai mistä sä otat niihin yhteyttä. En tiedä, mutta joka tapauksessa mulle toimisi paremmin se vanhanaikainen menetelmä, että mä menisin johonkin yhtiin kuvauksiin ja sitten se olisi siinä, mutta toi vaan vaatii vähän erilaista lähestymistä toi some, ja sitäkin vitsi, kun olisi joku koulu, missä opetettaisiin vaikka Instagramin markkinointikoulutus, joku tiedätkö? Mä veikkaan, kun menisi viikoksi hengaalle jonnekin ala-asteelle ja kuuntelisi vaan niin nykyskidien juttuja, niin oppisi varmaan ihan se on sitten somen mainonnan ammattilainen saman tien. Sä oot ihan oikeassa, että varmasti nuo nykynuoret, niin ne tietää niin paljon noista. Niin kuin, tuli tästä somesta mieleen semmoinen sovellus kuin TikTok. Vittu mä vihaan sitä yli kaiken, saatana! Muuten, mutta kun jengi ruvettu floodaan niitä nyt niinku Instagramiin. Jep, et pitäkää ne vittu teidän TikTok-urpot tanssivideot siellä saatana TikTokissa. Just näin. Et jos te haluatte, laittakaa Instagramiin Instagram-juttuja. Että, mut joo, ei siinä sinänsä, mä vaan mietin sitä. Mä en ole niinku Snapissäkään. Niin. Joo, en mäkään, siis mulla on siellä, mutta en mä sitä käytä enkä postaa sinne. Mulle riittää toi yksi sovellus, missä voi olla esillä, enkä aio edes kokeilla nyt näitä uusia juttuja. Mutta joka tapauksessa, tuli vaan nyt pakko jatkaa tuosta. Mä en ole nähnyt pelkästään kuin naisten tekemiä tanssivideoita. Että onko miehiä ollenkaan TikTokissa? No, siis mutta onko se siellä niinku kattovassa maan niin naisia ja runkkailemassa vai no, mitä ainakin, ne tekee? No siis esimerkiksi siis terveisiä vaan setämies Ali Jahangirihan on TikTokissa. Okei, tanssiiko se siellä? Tanssi. Eikä. Joo. Mutta sehän on koominen hahmo, että se olisi varmaan viihdyttävää katsoa sen tanssia. Niin, mutta kyllä mä vähän ihmettelen. Kyllä mä vähän, täytyy sanoa Ali, että toi ei ole ihan nyt. Mutta niin. hän on bisnesmies niin. Ja joka paikassa täytyy kerätä se. Onhan siellä joo, mutta että
Ja kai se TikTok on myöskin niin kuin nyt tällä hetkellä monille artisteille semmoinen, että kun saat sen biisis ikään kuin trendaamaan TikTokissa, joo, niin se on, siitä on tullut vähän semmoinen, kun ajatellaan jossain vaiheessa, kun puhuttiin tästä SoundCloud-räppäri-ilmiöstä, niin tästä on nyt ehkä TikTokista tullut vähän, en mä tiedä, jotenkin näin mä oon ymmärtänyt. Kyllä, että sieltä niin kuin mainostetaan sun uusia, joo, sinkkuja. Ja sieltä sillä, että nousee niin biisejä sitten niin kuin laajempaan tietoisuuteen. Kyllä, ja kyllä yksi mun aika näihin tämmöisiin some- ja muihin juttuihin perehtynyt frendi just joku puoli vuotta sitten höpisi, että joo, toi TikTok tulee olemaan ihan sikaiso juttu, että sun kannan, jos sä haluat niin kuin näkyvyyttä jotain, niin kannattaa mennä sinne. Mä olet, ei, kyllä toi ei ole vaan mun juttu, että kuvata jotain tanssivideoa, että se on niin kuin viimeisin juttu, mitä mä tekisin johonkin someen, että noin, niin. Mutta tuossa on YouTube-videota, on ihan hauska. Mä just katsoin nyt tätä, kun sä kävit tätä CrossFit-haasteen, joo, vastaan, ja se ei mennyt ihan hahloa. Se meni ihan hahloa, mutta äijä siellä sieltä ylitti. Kaikki oli kuitenkin nauhalla, olit puurtamassa siellä. Niin toihan on just semmoista niinku, mun mielestä aitoa ja hauskaa, että sä paat itse likoon siinä ja myönnät siellä, että ei boksi hypyt oikein kulkenut. Joo, ja sitten kun monilla oli se siinä, niin kuin mä vähän luin tuossa niitä kommentteja, ja mä en nyt yleensä niitä sinänsä noteeraa, mutta siellä oli tosi monet, että onpas nyt laiskan, että olisin odottanut, että teet tees kunnolla ja jotain. Kyllä mä itse asiassa mä tein ihan kunnolla. Mä olin vaan niin paskana, että mä en jaksanut tehdä, sillä hetkellä mä en jaksanut tehdä kovempaa. Se oli mun niinku, se oli ihan riittävä suoritus. Mutta joo, noista mun tube-videoista sen verran, että ne nyt on vähän monella tapaa, tai ne on vähän niinku juosten pissattu. Mutta eikö se ole joku sun friendikuvainen? Niin joo, friendikuvainen, siis kyllä ne niinku kuvaaja ja editointi, niinku ne on ihan okosti niinku siihen, kuinka nopea hän tekee ne ja pienellä, vai niin kuin silleen suht tehokkaasti ne, niin tosi hyvin tehty, mutta just se, että niissä on ehkä ollut idea se, että vähän tehdään vähän niin kuin extempore. En mä ole suunnitellut yhtäkään niistä videoista, että ne ei ole semmosia niin kuin, että yritetään näyttää niin hyvältä niissä videoissa tai tehdään jotain hirveillä kuormilla tai mitään, että se on vähän semmoista. Mutta suurin, kyllähän se on niin kuin nähty, että jengihän kiinnostaa paljon enemmän. Puhutaan nyt vaikka bodareista, niin jengi kiinnostaa paljon enemmän se, että kaikki muu kuin se treenaaminen. Kyllä jengi haluaa nähdä nimenomaan niitä, kun käydään kaupassa ja tehdään ruokaa ja touhuillaan sitä sun tätä. Että ei ne pelkät treenivideot ole kiinnostavia. Muistan, mitä just esimerkiksi Mikäkin jossain pakkiksella kirjoitellut sitä, että jos on ihan jotain pelkkiä treenivideoita, niin niillä on paljon vähemmän katsojia kuin vaikka jollain semmoisella ihan niin kuin diipa-daapa videolla, missä ajellaan autolla ja käydään snäkärillä tyyli. Niin, kyllä. Niin, mutta mä mietin itsekin, niin kuitenkin kun se on tietyn määrän, mä tiedän mikä kenellekin on se piste, mutta kun se on tietyn määrän katsonut videoita, missä tyypi treenaa ja selittää, että hei mä teen tän näin, niin kun niitä tapoja kuitenkaan tehdä niitä juttuja ei ole ihan hirveästi. Ja aika harvat sitten kuitenkaan on semmosia, tiedätkö, tekijöitä, että niillä olisi oikeasti jotain oikeasti mielenkiintoista sanottavaa esimerkiksi treenaamisesta tai treenitekniikoista niin kuin tietyn pisteen jälkeen, kun sä oot omaksunut jo kaikki semmoisen perus salitreenin kikat, en mäkään jaksa katsoa sitä, kun joku treenaa. Vaikka se olisi kukaan vitun pro, niin ei mua nyt kiinnosta vittu katsoa, kun ne treenaa. Mä katson niitä videoita usein silleen, että jos mä katson treenivideon, niin mä vähän kelaan siihen, että toi tekee tota liikettä, toikin tekee tolla tyylillä. Kelataan siihen, että tekee sen niinku kovimman sarjan, tuossa oli ton verran kuormaa, sen jälkeen se tekeekin vaan pumppailen, prässin ja askelkyykkykävelyn, siinä oli se jalkatreeni. Ja sitten mä kelailen niitä kohtia, niin, 20 minuutin video. Ja just niitä kohtia, että nyt se lopettiin sarjan, mitä se puhuu nyt? Niin, sitä mä niinku haen. Ei siinä ole enää silleen mitään nähdä. Miksi sä katsoisit, jos joku kuvaa niinku kaikki sarjat kyykyssä, niin mulle riittää katsoa se yksi sarja. Niin. Toi teki nyt tässä yhden kovan sarjan vaikka kahdella huntilla kympin tuossa smittikyykyssä. Oli kova sarja. No niin, seuraava liikettä. Toki on sitten poikkeuksellisiakin, missä vedetään niinku ihan älli pois ja on ämpärit ja oksennukset ja kaikki semmoisen, mutta loppujen lopuksi niitäkin on aika niinku vähän sitten semmoisia. Kyllä se just tuommoinen tietynlainen arjen aitous, niin sehän ihmisiä niinku kiinnostaa huomattavasti paljon enemmän. Kyllä mä oon saanut positiivista palautetta. Kyllä mä haluan uskoa siihen, että jos 90% on ollut silleen, että peukkuu ylöspäin ja niistä ja enimmäkseen sitä, niin kyllä mä aion jatkaa samaan tyyliin. Ja just totta kai voi, jos jollain jotain ehdoteltavaa saa ehdottaa, että voisitko mieluummin tehdä jotain tämmöistä. Sulta kokkailuvideotkin on ollut siellä vähän. Joo, mä oon tossa nyt, no siis en nyt ole itse kokkailu ahkerasti, mutta mä oon käynyt faijalla
faija nyt kokkaillut siinä, mutta siis just tämmöisiä ruokaan liittyviä juttuja, että se on kuitenkin semmoinen aihe, mikä kiinnostaa mua ja varmasti monia muitakin. Ja joitain, niin kuin katseltiin tuossa tuon yhden friendin kanssa, että kyllä ne melkein jopa kiinnostaa joitain, niin kuin melkein jopa enemmän, että ne kerran katsoi vähintään saman verran kuin semmoiset treenimiehet, vaikka siellä olisi hihattomassa paidassa hyväkuntoisia äijiä, niin silti se, että tehdään jotain herkkuruokia, niin se on jopa kerran enemmän katsojia. Se on just näin. Sä oot muutenkin niin kuin aina myöskin hyvin avoimesti niin kuin puhut, tai vähän niin kuin vitsailetkin jopa siitä, että ei tämä ammattilaisuus tarkoita sitä, että rahaa tulisi mistään. Se ei todellakaan tarkoita. Se itse asiassa voi tarkoittaa niin kuin monilla jopa sitä, että niin kuin rahaa menee enemmän. Ei välttämättä niin kuin jaksa tehdä pitkää päivää duunissa, ei ehkä semmoista duunia, mistä olisi mahdollista tienata tosi paljon. Eli kyllähän mä voisin mennä, mulla olisi mahdollisuus mennä vaikka johonkin vähän fyysisempiin duuneihin, mistä tienaisi hyvin ja tälleen, mutta mieluummin teen semmoista kevyttä duunia, vaikka vähän lyhyempää työviikkoa ja sitten et jää voimavaroja sitten muihin juttuihin. Mä kuitenkin muistelin tuossa silloin just kun sä sait sen ammattilaiskorttis, niin silloinhan oli, eikö sulla ollut jotain Supermass-sponssijuttuja tämmöistä ollut silloin väänteillä kovasti ja näin päin pois, mä muistan, että jotain siellä olisi ollut, mutta ilmeisesti Suomessa, kun näistä tämmöistä lisäravia-sponssista puhutaan, niin sielläkään ei varmaan mistään ihan kummoisista summista keskustella. Joo, ehkä sitten sen verran aikaa jo, että mä voin puhua, ja tuskin tuun aika epätodennäköisesti heidän kanssa tulisin tekemään yhteistyötä, mutta kyllä mä sain niiltä niinku hyötyjä, että mä sain niinku ihan palkkiota, siis tuotteita heiltä niin kuin tosi paljon, mutta kun mä en niin kuin hyödy niistä tuotteista, että mä en itse, mä haluan niin kuin rahaa, että niin. ei mua kiinnostaa kuin pulveri, en mä niin kuin käytä mitään lisäravinteita. Ja tämä nyt voi olla vähän huono sen kannalta, että jos mä joskus saisin jonkun lisäravinesponssi, mutta jos mä hommaan jonkun lisäravinesponssi, mutta se on todennäköisesti sit ulkomainen ja ne ei tuu kuuntelemaan tätä podcastia. Tai en tiedä, ehkä joku translator ohjelmisto, niin sillä tulee joku robotti ja kääntää, ja sitten siellä on joku IFBB Pro Leaguein presidentti kuuntelee tätä Rennen podcastia. En usko, mutta pointti on se, että niinku, en mä halua tuotteita, mitä mä en käytä palkkioksi, joista mä joudun vielä maksaa veroja sit vuoden päältä. Tai niin kuin tulee verotuloina niin kuin ne okay. tuotteet. Vaikkakin aika pienellä vaivalla niin kuin ei tarvinnut mitenkään ihan persettä olla myymässä. Niin, että riitti vaan, että niin kuin, mitä kun oli. Niin, että laittoi välillä jotain postauksia. Oli sen mielessä, että kyllä, en mä siis Supermassista sen verran, että varmasti ihan laadukkaita tuotteita ja voi jollekin sopia, jotkut saa niistä hyötyä ja näin poispäin, mutta mä en koe, että mä ikinä olisin oikeasti hyötynyt mistään lisäravinteista. Käytätkö sä siis esimerkiksi itse tällä hetkellä mitään? Tällä hetkellä mä sain yhdeltä kaverilta ilmaiseksi heraproteiini. Yleensä mulla on, niin kuin, jos mä käytän, niin mä oon saanut niitä joltain niin kuin frendeiltä ilmaiseksi, mutta heraproteiini on ihan hyödyllinen, jos vaikka niin kuin haluaa vähän lisätä proteiinin saantia ja ehkä joku kreatiini kanssa, että se voi olla hyödyksi. Sitten jos on vaikka kreatiini on varmaan harvoin, niin josta oikeasti on tutkimustulosta, ja just joku heraproteiini. Niin. Niin kuin, että ja sitten on näitä jotain, mitä niin kuin oli vielä joku 5-10 vuotta sitten, joku mitä sitruliinimalaatti näitä. Mutta sitten onkin todettu, että oikeasti niistä ei olekaan sit lopulta hirveästi hyötyä. Tässä on takaa, että ne on kuitenkin aika ehkä niin kuin pieniä ne hyödyt suhteessa siihen, että minkälaisen loven ne voi lyödä sun lompakkoon. Jep, ja mulla itsellä se lovi, siellä on jo semmoinen lovi, että sinne oikein kaiverretaan enää lisää lovea, että se menee sitten puhkis koko lompakko, mutta kyllähän ne, niinku, sitten ehkä joku intrahiilihydraatit toimii varmaan kanssa, että jos on tosi pitkä treeni, niin niistä voi saada jotain hyötyä. Mutta et sä käytä. Joo, kyllä mä niinku itse olen sitä mieltä, että treenin aikana ei kannata juoda aminohappoja, tai muutenkaan kaikki aminohappotuotteet on ihan niinku huuhaata. Ihan kaikki EA, BCA, mä en ikinä tuu koskemaan niihin. Mutta jotain intrahiilareita voin harkita joskus jossain jalkatreeneissä, ja sitten noi pre-workoutit taas on silleen, että niissä ei oikeasti ole kuin se kofeiini. Miksi et sä juo sit kahvi? Okei, jos joku tykkää jostain niin kuin sukraloosista niin helvetisti, että pitää työntää sitä joka saatana asiaa, mitä juo, niin voi tehdä se ihan rauhassa ja sitten aiheuttaa itselle jotain ärtynyttä suolta sillä. Mutta mä uskon, että noista on enemmän haittaa kuin hyötyä, varsinkin isoissa määrissä käytettynä tommoset tosi prosessoidut pulverit ja jauheet, missä on 700 eri asiaa yhdessä tuotteessa. Niin, puhumattakaan se, että mitä semmoinen tuommoiset, ajatellaan näitä kaikenlaisia
latureita, intrajuomia ja muita, niin mitä ne tekee hampaille? Kyllä, ja aminohapothan ne on happamia, ne aika hyvin sitten kanssa syövyttää hampaita. Mm. Ne monilla on aiheuttanut just suolisto-ongelmia ja sitten ne makeutussa lisäaineet. No ei nyt muut makeutussa, aspartaami on hyvä makeutusaine, mutta sukraloosi ei. Että kattokaa sitä, jos te, et melkein joku maustamaton herra, jos haluaa niinku miettiä sitä, että niinku ei olisi sitten siitä ylimääräisiä juttuja, niin se maustamaton herra kreatiini ja sitten joku intrahiilari, että joku mitä näitä nyt on näitä. Ja nyt mekin tässä tähän sävyyn puhumme, vaikka tätäkin podcastia sponsoroi bodykaappa.fi, mutta nämä on semmoisia juttuja, että jokainen voi niinku itse käyttää omaa älliään ja kyllä, omaa kokemusta. Ja tämä on nimenomaan niin, minun mielipide, niin, ei Rennen, vaan minun. Ja myöskin se on sun oma kokemusmaailma. Jep. Samalla tavalla, kun monet niin kuin puhuttiin siitä, että miten ihmiset, erilaiset treenityylit, ruokavaliot, kaikki sopii eri ihmisille, niin jep, eri ihmiset saa eri jutuista. Kyllä. Ja sekin, että esimerkiksi itse taas on niin kuin, en esimerkiksi käytä nykyään introjuomia, mutta esimerkiksi mä taas olen huomannut, että palautusjuoma on niin kuin semmoinen vanha kunnon palkkari, mitä mä en käyttänyt pitkään palkkaria sen takia, kun mä join intraa, ja niin, siis niin kuin laturi ja intra, missä mä en käyttänyt palkkaria. Nyt mä oon jättänyt laturi ja intran pois, jättänyt palkkarin takaisin, niin mä oon huomannut, että mun palautuminen on parantunut pelkästään sillä, että mä oon jättänyt kaikki nämä tämmöiset aminohässäkät pois, ja juon heraa ja niin kuin nopeat hiilaria treenin jälkeen, niin mä palaan oikein nopeammin. Okei, totta kai se voi olla jonkunlaista placebo-efektiä, mutta joka tapauksessa, että se että oli mistä, tai ei placeboa, niin sitten jos sä saat hyötyä, niin se on oikea ratkaisu. Jos musta tuntuu, että homma ryskään paremmin, niin silloin niin, lopputulos on se. Mutta loppujen lopuksi, jos on tämmöinen kaksi pilleriä, ja sitten toinen on oikeasti jotain lääkeainetta, ja toinen on placebo-billeri. Jos sä saat niistä molemmista saman hyödyn, niin totta helvetissä mä saisin niitä placebo-billeriä. Niin, nimenomaan, koska että ei ainakaan sisuskavut sulla samalla, koska niin, yleensä ne pillerit, jotka toimii, niin ne ei välttämättä sitten ole niin, itse enää mistään lisäravinnekaupasta. Ei, ei. Se on ihan totta, että jos löydätte jostain lisäravinemyymälästä semmoisen tuotteen, joka oikeasti toimii, niin todennäköisesti se kielletään aika pian markkinoilta. Että se on vaan totuus. Kyllä, kyllä. No älkää nyt, mä vähän kuten mainitsin okay, tuossa aiemmin, niin vähän kärjistä näitä juttuja, mutta kyllä mä oon tota mieltä ja mä en käytä niitä, niin siinä on. Niin, just niin kuin sanoit, tämä lisäravinne tavallaan, ehkä nykyään me ollaan liuuttu vähän pois siitä semmoisesta, mitä vielä oli 10 vuottakin sitten, varsinkin 20 vuotta, mutta 10 vuottakin sitten semmoinen just sitä, että niistä lisäravinteille vähän haipattiin vähän liiankin isoja lupauksia. Kyllä. Markkinoinnissa. Ja nykyäänhän ehkä ei enää samalla tavalla noi firmatkaan sillä tavalla myy sitä semmoisena minä ihmeitä tekevinä juttuna. Ja musta aika monet firmat on myöskin ymmärtänyt sen, että eihän kysymys tavallaan ole siitä tuotteesta sinänsä. Mitä eroa on, otetaan 15 eri brändiä ja niiden joku EAA-juoma, niin eihän siinä tuotteessa ole mitään eroa. Ero on se, että minkälaisella brändäyksellä se myydään ja minkälaiselle yleisölle. Kyllä, se ratkaisee, ja sitten just se brändäys voi vaikuttaa siihen, että pystytään myydä käytännössä ihan identtistä tuotetta paljon kalliimmalla. Mm, ja sitten jotkut suosii sitten taas näitä kalliita brändejä. Niin. Että mä itse asiassa mietin semmoinen oikeasti viimeinen mielenkiintoinen lisäravinne, mihin mä oon törmännyt, oli tämä kuulostaa hälyttämältä, mutta kun mietitte, niin Rich Piana, kun hän lanseerasi tämän niin kuin tämmöisestä kristallisoituneesta kananmunan valkuaisesta tehdyn protskujauheen, niin mun mielestä se oli semmoinen, että okei, että tuossa on niin kuin oikeasti nyt otettu joku asia ja tehty se niin kuin uudella tavalla. Se oli jotenkin se prosessi, mitä se tehtiin, oli erilainen, kun onhan tämmöisiä munanvalkuaisjauheita myyty aikaisemminkin, mutta siinä se tekoprosessi oli jotenkin se, mutta se valkuainen niin kuin ensin kristallisoitiin ja sitten niin kuin jauhettiin, jolloin siitä ei kadonnut nyt ravinteet niin kuin lainkaan. Eli se oli periaatteessa puhdasta egg white niin, proteiinia, pikkusen makuun sekaan. Niin siinä oli semmoinen tuote, että jumalauta, niin, että tässähän niin kuin on oikeasti nyt löydetty joku ihan uusi idea. Mutta ja mä en tiedä, mitä sillä kävi sitten sille tuotteelle, sillä kun Rich Piana kuoli, kyllähän se firma vielä toimii ja musta 5% Nutrition puskee kamaa ulos, mutta mä en sitten tiedä, että onko sitä, mitä sille tuotteelle kävi? Mä en ole siihen perätty, mutta tuossa on vähän just se, että tavallaan niin kuin melkein kaikki on jo keksitty, mutta niin, mitä voi tehdä, niin tehdä ne vähän eri tavalla, että jos nyt joskus itse kehittelisi jotain lisäravinteita, niin sitten koettaisi tehdä jonkun vähän uudella tavalla sen sijaan, että mä teen täsmälleen samat jutut, että ainoa mikä voi erota on vähän joku makeutusaineiden määrä ja makua, noiden jotenkin esanssien määrä siellä
että maku eroaa, mutta käytännössä se on vain joko isolaattia, konsentraattia tai jotain hydrolysaattia se herää esimerkiksi. Tuli taas nyt äsken mieleen, että tosta, että kun ennen niitä mainosti 10, 15, 20 vuotta sitten, no oli noita bodauslehtiä ja muutenkin mainostettiin noita lisäravinteet vähän eri tavalla, niin tuli, mä en muista missä mä luin vähän aikaa sitä tai vanhaa lehteä, sitten oli joku kreatiinipuryvaatti sit siitä, kun uuden sukupolven ilmiömäinen niin tuote, ja sitten oli, että tämä niin räjäyttää sun lihakset käsiin, ja sä kasvat ihan vitusti tästä, ja tälleen markkinoidaan noita tuotteita, niin se edelleen sen takia ihmiset kuvittelee, että niistä on tosi paljon hyötyä, että vaikka se niin kun kreatiininkin hyöty, vaikka se onkin, vaikka me mainittiinkin tässä, että se on yksi niistä harvoista, mitkä oikeasti toimii, niin sekin on aika pieni, ja ei kukaan mitään Mr. Olympia niinku voittoa menetä sen takia, että se jättää kreatiinin käyttämättä. Ja jotkut huippukoutsit jopa puhuu nykyään jopa vähän kreatiinin, niinku lisätyn kreatiinin vastaan. Jep, ja sitten kyllähän sitä saa ravinnosta, että sitä voi tiettyjä juttuja lisätä, jos haluaa suoraan ravinnosta saada, ja voi pitää kyllä paikkaansa, että se imeytyy paremmin sitten ihan oikeasta ruoasta. Oliko tämä puryvaatti taisi olla semmoista, että jos kun ajatellaan, että kun muistan itsekin sen aloittelevan saliharrastajan, niin jotkut varoittelee, että kreatiini, että se saattaa kerätä niin kuin hirveästi nestettä kroppaa, niin tämän puryvaatin idea oli se, että se ei niin kerää mukaan niin kuin sitten nestettä yhtään kroppaa. Kyllä, sit, nimenomaan muka. Vittu, että sä lähetät T-lusikallisen kreatiiniin, niin jos sitä nestettä kertyy, niin se on todennäköisesti vaan niin kusta päähän, kun sä luulet olevasi joku bodari siinä, kyllä, että sä syöt niin kuin kreatiini. Joo, kyllä sitä nestettä saa niin kuin muilla jutuilla niin paljon tehokkaammin kerättyä. Siihen niin kuin kreatiini ruveta rouhimaan. Joo, ei. Mites just niin kuin tässä on puhuttu tästä, että tosiaan kun tämä sun suhtautuminen ja lähestyminen tähän treenaamiseen on niin semmoinen tietyllä tavalla vaistonvarainen ja semmoinen ehkä vaikeasti selitettävä, niin lähestytäänkö sua ikinä sen myötä tai sen tiimoilta, että sut haluttaisiin coachiksi? Kyllä mua jonkin verran, mutta en usko, että niin paljon kuin monia muita sen takia, koska ne ei, kyllä ne haluaa, että olisi semmoinen järjestelmällinen juttu. Kyllä mä oon tehnyt jengille niin kuin treeniohjelmia ja ohjauksia ja on ollut yhdessä firmassa, niin kuin firmassa töissä personal trainerinäkin vähän aikaa. Ja, et kyllä mulla on tavallaan pätevyys olisi tehdä niin kuin silleen, että mä voisin, niin kuin, että tehdään nyt jonkun ohjeiden mukaan tolle ohjelmat ja, tai silleen joku yleisympäripyöreiden juttu. Mutta mitä mä oon sitten tehnyt, mä oon niin kuin jutellut niiden kanssa, jos mä oon tehnyt vaikka treeniohjelman, niin mä oon istunut alas, käyttänyt siihen tunnin jopa kaksi, että keskustellaan, miten on treenattu, minkälaisesta treenistä tykkää, mikä on kokenut, että tehoa, mikä on tavoitteet, mitä lihasryhmiä haluaisi kehittää. Ja kaikki perustuu siihen, että mitä hän haluaa enimmäkseen, eikä silleen, että joo, mun mielestä sun pitää tehdä kyykkyä ja penkkiä vitusti isoilla painoilla. Ja, niin, ei silleen, että jos joku sanoo, että hän ei halua tehdä kyykkyä, no sit sä et tee kyykkyä, sit sä teet vaikka tuollaista heilurihakkilaitetta, että sä voit laittaa siitä jalat edemmäs ja silloin sä saat luontaisemman liikeradan siinä. Ihan koko ja kaikki jalkalihakset rasittuu aika hyvin. Mutta tämän tyylistä juttu, mutta monille se on silleen, että ne haluaisi semmoisia kiveen hakattuja totuuksia, jota ei ole olemassa. Ja mun se lähestymistapa ei vaan suurimmalle osalle ihmisistä toimi se, että kokeile näitä liikkeitä ja sitten mietitään taas uudestaan, että mikä niistä voisi olla paras. Mutta sillä että vaikka kokeilutkin, kun nekin pitäisi olla semmoisia niin kuukausipari minimissä, että sä saat niin kuin selville, että toimikohan se kyykky mun reisien kasvatukseen vai ei. Mä veikkaan, että tuommoinen lähestyminen sopii paremmin ehkä semmoiselle, jotka on jo jonkin verran treenannut. On hirveän vaikea, mä oon itse kanssa, monesti kanssa, kun vaikea selittää ihmiselle sitä, että kuinka paljon siinä treenaamisessa on se, että miten sä itse koet sen ja miten sä, sun, niin kuin, miten sä löydät sen lihaksen, se tuntuma, paljon parjattu tuntuma on mun mielestä, vaikka väitettäisiin mitä se on, mä koen sen tärkeänä, mistä minä mitään tiedän, mutta että, niin sen selittäminen on hirveän vaikeaa ihmisellä, jolla ei ole vielä semmoista tietynlaista ehkä kokemusta tai jonkunlaista ikään kuin, miksi voisi sanoa, tämmöistä palettia olemassa niin kuin erilaisista kuntosaliharjoitteista ja siitä, että miten ne toimii niin kuin hänen vartalolleen. Niin, kyllä mä uskon, että jos joku nyt ekaa kertaa menee salille, niin sille ei toimi kyllä yhtään tätä. Että mä haluaisin nyt alkaa treenaa, että mä haluan kesällä olla kunnon, nyt on vähän myöhäistä ehkä kesä, mutta silleen, että
haluan nyt päästä jonkinnäköiseen kuntoon, niin kyllä sille voi antaa vain jonkun ohjelman. Niin, sä teet kunhan se tuo... tekee sitä ohjelmaa. Niin. Jos sä sanot sille, on... että no, tee, jos susta ei tällä viikolla tunnu siltä kyykkää, niin tee vaikka niin. Prässiä. Ei, niin se menee sit... kaaukseksi aika nopeasti. Kyllä, ja sitten tota noin, niin, sit jos sä alat ihan liikaa hifistelee jotain toistotemposysteemiä, jotain niin kuin, kontrolloit sitä ja tätä ja tota, ja niin kuin, aluksi ehkä riittää tekevä, mutta joo, kyllä toi toimii, mä uskon sit kun on jo niinku hallussa, niin että vähän tietää, mitä tykkää ja mitä haluaa ja mikä on tavoite ja näin. Niin. Ja se on myöskin luonnekysymys. Me ollaan joskus Sutin kanssa puhuttu tästä, että se on myöskin, että tavallaan niin kuin, jos sä oot niin sanotusti introvertti persona, niin silloin semmoinen tiheämpi jakoinen ohjelma toimii paremmin, ja ekstroverteille, ulospäin suuntautuneille ihmisille toimii taas semmoinen niin kuin selkeästi harvempi jako, että se lihasryhmä jako on niin kuin isompi. Tämä oli mä muistan Thibodeau vai kenen, jonkun tämmöisen huippukoachin teoria tämä oli, ja sitten vaan ruvettiin niin kuin miettimään tätä niin kuin vaikka mun ja Utin tapauksessa, niin se piti aivan täysin paikkansa. No. Se, niin kuin, että hän semmoisena selkeästi vähän introvertti, mä tykkään treenata niin kuin tiheämmällä frekvenssillä, mä taas ehkä enemmän semmoisena vähän ulospäin suuntaan, että mä ihmisenä tykkään semmoista niin kuin selkeästi väljemmästä jaosta. Et siinä mielessä se piti niin kuin pienellä otannalla paikkansa. Mulla on ollut toi treenijakojuttu aina. Mä oon aika keskitty, että joku voisi sitten sanoa, että joo, keskittie on vittu kaksi jakonen. Ei, kyllä mun mielestä niin kuin kolmijakonen on vähän semmoinen, niin sillä mä nyt oon enimmäkseen tehnyt, ja sitten jotain paikkotreenejä välillä, jossa just vaikka, niin kuin voi tehdä vaikka ylimääräisen käsitreen, jos huvittaa, mutta tekee mieli, mutta sitten kuitenkin pitää kiinni siitä, niin kuin niistä kolmesta treeniohjelmista, missä olisi niin kuin ainakin yksi pääliike, mikä on sama joka treenissä, että vähän niin kuin koittaisi jotain progressioa jossain, ainakin ajoittain, mutta sitten kyllä mä joskus oon tehnyt nelijakostakin, että mulla oli niin silloin nuorempana, mä tein sillä, en tiedä, onko ainakin jonkun mukaan joskus Dorian Yates teki sille, että oli niin kuin yksi jalkatreeni ja kolme yläkroppatreeniä. Missä niin, jalat, sitten oli Dorianilla oli... Rintahauis, olkapääojentaja, selkä. Joo, päivänä. Just näin. Niin, tota, silmä tein, silmässä aika hyvin kehitys, mutta sitten kyllä nyt siinä yläkroppa menee helposti, jos se on nyt tosi lahjakas jalkalihaksista tai omaa semmoisia, niin tota, sitten kyllä siinä aika nopea jää. Jalat jälkeen ja sitten tota, kyllä mä uskon, kolmijakoinen aika hyvä, yksi jalkatreeni, kaksi yläkroppatreeniä, että siinä tulee aika hyvin tota, kuitenkin miesten kehonrakennus, että ei, kyllä mun mielestä niin kuin on syytäkin panostaa enemmän siihen yläkroppaan, että toki jos sulla on jalat ihan jäljessä, mutta ei se oikein niin kuin, siinä vaiheessa, jos sä alat tekemään vaikka niin kuin, no nelijakoinen vielä, sitäkin mä oon tehnyt, nelijakoinen, missä on kaksi jalkatreeniä, se on vielä ihan fine, mutta sitten jos sit alkaa siitä vielä vähentää, niin kyllähän se on se niin kuin yläkroppa, mitä halutaan kaikista eniten friikeimmäksi. Ja nekin tyypit, sori, että mä keskeytän, mutta siis nekin tyypit, ketkä on teidän tai munkin tai monien mielestä, että vittu tuolla hullut reidet ja kaikkea, niin kyllä niilläkin on loppujen lopuksi kuitenkin niin kuin suhteessa se yläkroppa isompi, niin kuin, joku vaikka Big Ramy, mikä nyt otetaankaan esimerkiksi, niin aika vähän on niitä oikeasti semmoisia tyrannosaurusreksejä. Että tota. Niin, kyllä sekin on sitten vähän hassun näköistä, jos niin. On esimerkiksi joku tota Ben Pakulski esimerkiksi, niin. Jolla oli jalat selkeästi yläkroppaa edellä. Niin, totta kai se on sillä tavalla tietysti aina niin kuin sellainen hyvä tilanne, että jos onkin niin päin, että jos on vitun isot jalat, silleen, aloitteleva kehorakente. Kyllä, se on että hyvä. Että valmiiksi on helvetinmoiset kintut, niin. Ja sitten yläkroppa vähän jäljessä, niin sitten sitä yläkroppaa on helppo rupeaa rakentamaan siihen, ehkä helpompi rakentaa päälle, kuin se, että yläkroppa dominoisi vitusti ja ei yhtään jalkoja. Jep. Mutta että kyllä se silti semmoinen jalkadominantti fysiikka, niin on se vähän hassun näköinen. Kyllä, siis totta kai niin kuin, tasapainoinen fysiikka on niin kuin, paras vaihtoehto, mutta itsellä, jos joku pitäisi valita, niin kyllä mä niin kuin, sitten vähän enemmän treenaan yläkroppaa. No, mä nyt, kyllä se niin kuin, ei siksi pelkästään, että se olisi kivempaa se treenaaminen, vaan siksi, koska mun mielestä se on vaan näyttävämpi fysiikka, jossa on niin kuin, isot kädet ja niin kuin, yläkroppa tosi iso, ja sitten jalat voi olla semmoiset niin kuin, keskinkertaiset niin kuin, mieluummin, kun sitten tois tosi hyvät jalat ja keskinkertainen yläkroppa. Et se on vaan mun näkemys ja mun niin kuin, silmää miellyttävä estetiikka tuossa kehonrakennuksessa ja tolleen noin. Niin, että... niin nyt päästäänkin sitten tavallaan tähän lajikysymykseen, kun sanoit siis mensfysiikissä, eli niin sanotussa shortsisarjassa kilpailut tähän asti. Joo.
niin onko se nyt vielä se jatkotähtäin, vai olisiko se tarkoitus nyt vähän niin kuin lyhentää sitä lahjetta jossain kohtaa? Kyllä, ehdottomasti. Että en mä, niin kuin sen viimeisimmän kilpailun jälkeen mä kyllä, en mä nyt sitä ihan hakannut kiveä, mutta silleen, että mä päätin kyllä, että en mä enää tuohon shortsiin mene. Että se jotenkin, ihan alusta alkaen, niin kyllä se on vähän niin kuin, mun mielestä ollut vähän hölmä juttu vittu, että kun saatana shortsit lavalla. Mutta se nyt oli mulla sen takia, kun mulla oli silloin se lonkka paskana ja mä en pystynyt melkein 2 vuoteen treenata jalkoja. Tai mulla oli se lonkkaleikkaus, niin siitäkin selvittiin, niin eiköhän vittu tästäkin saatana niistä jutusta. Aivan varmasti. Niin joka tapauksessa, niin se oli vaan ainoa sarja sillä hetkellä, missä mä pystyin pärjätä. Ja pärjäsinkin hyvin ja sit kun oli treenannut vähemmän jalkoja, niin ylläri yläkroppa kehittyikin entistä enemmän. Se riitti sitten siihen. Palautumiskapasiteetti totta kai niin kuin paranee niin, huomattavasti. Kyllä, huomattavasti. Ja sitten että se oli vaan se että tuossa sarjassa mä pystyn pärjätä, no mennään sinne. Tai siis, niin. Ja siellä tuli menestystä, onni siinä, että jos saa jostain sarjasta pro-kortti, niin voi kisata ihan missä sarjassa vaan. Voi vaihtaa sitä. Niin kuin, mullahan on tämmöinen tässä mahdollista, että mä treenaan nyt, eikö siis kilpailen klassikissa, siis se on varma juttu, että siinä seuraavaksi kilpailen, niin voihan mä sitten joskus siirtyä raskaaseenkin sarjaan, jos kiinnostuu sitten. Niin sä paljon sä oot pitkä? 183. Niin, sä oot aika pitkä sillä on. Tavalla niin kuin siinä, jos ajatellaan niin kuin just nimenomaan, kun mennään sinne ihan avoimen sarjakehon rakennukseen, kyllä, niin sä oot aika pitkä siinä porukassa. Joo, ei siellä kovin monia muita sitten, joku Cedricki. Sitten tuolla ihan kärjessä, mitäs näitä nyt muita, ei tunne täkkiseltään mieleen, mutta se on jo mun pari senttiä ehkä pidempi. Mutta kyllähän se kisapaino sitten aika korkea alkaa olla, että se on jotain 130 kanssa. Että. Mutta sen takia just toi klassikfysiikhan niin kuin nyt, ja nimenomaan ammattilaispainorajoilla, niin varmasti onkin. Mikä siinä on muuten sun pituselle on siellä pro-puolella? Nehän on pro-puolella toki isommat ne painorajat kuin amatööripuolella, sinne jopa niin kuin, olisipa 10 paunaa per sarja vai miten se meni, mutta kun mä en enää muista yhtään, että miten ne menee sitten, ne varsinaiset määrät. No kun nekin on ollut, nekin vaihtui jossain vaikka sitten jo pari vuotta, mutta sitten kun niitä, mä oon koettanut Google, että ei, ettikää please, kun Google, se tämänhetkinen painoraja, kun siinä on vittu ne saatanan paskayksiköt, mitä jenkit käyttää, niin sun pitää saatanan joku kääntö ohi. Tiedätkö, sulla on 2 semmoinen kääntö, että mikä toi yläraja, alaraja, sitten ne kaikki, mutta joo. Kyllä mä oikeasti, mä oon vaan laiska, mutta jotain 100 kilon pintaa mä saan painaa. Eli mulla on nyt tällä hetkellä paino 105, ja mä oon aika kireä, mutta kyllä niin kuin tähän frameen, niin kuin 5 kiloa mä saan hankkia lihasta. Joskin se on classic physique, ja siinä niin kuin se näyttävyys ratkaisee, että ei siinä tarvi kaikki aina kuvittelee, että noissa painoluokissa pitää olla niin kuin just eikä melkein sen painorajan. Niin kuin, ei, sä voit olla vaikka 5 kiloa alle sen ja silti voittaa. Toki se on vähän todennäköisempää sit, kun sä oot siellä lähempänä, mutta ei se niinku must. Mutta joo, maailman huipuista noin, esimerkiksi toi Chris Bumstead, varmaan monet tuntevat hänen, niin hän on mun pituinen siis. Aika pitkälti just mun pituinen. Okay. Niin mikäs sen kisapaino oli just se vähän päälle 100 kiloa, niin kyllä mä niinku... Ne saatana näyttävä ja vitun massiivisen näköinen jätkä. On, se on massiivisen näköinen ja kyllähän se nyt on silleen pari vuotta mua tuossa jutussa edellä, vaikka onkin pari vuotta nuorempi, mutta silleen, siihen mä vertaan itteen, ja kyllä mä niinku uskoisin, että mä pystyn joskus olla, silloin jotain juttuja, missä olla parempi, ja mulla jotain, missä mä oon sitä parempi, niinku, että vaikka maailman paras, niin silti mä näen, että mä oon jossain jutuissa sitä parempi, rakenteellisesti. Hänkin on siis ammattilaiskorttinsa saanut kehonrakennuksesta. Niin on, että hän light heavyweightinä. Joo, että hänkin aloitti kehonrakennuksen todella nuorena ja on ollut siinä niin kuin kilpailut aika paljon aiemmin kuin minun vittu. Jotkut on sitä mieltä, että ei kannattaisi vertailla noihin huippuihin, mutta en mä nyt suoraan sanon, että ei Suomessa ole niin kuin hirveästi kehen vertailla. Tai niin. Mihin mä haluan. Okei, kyllä nyt ei mua voi vertailla niin kuin vaikka tai voi vertailla, mutta ei se ole niinku järkevää, kun eri arvostelukriteerit myös mua vertailisi johonkin raskaan sarjan kehonrakentajiin. Mulla on taas jotain, mitä niille on, ja niillä on taas jotain, mitä mulla on. Ei mulla ei. Miten sä näet tämän niinku classic physique-lajin yleensäkin ottaen? Nythän hirveästi sitä niinku puhutaan, että kun sitä haluttaisiin myöskin tuoda amatööri, esimerkiksi niinku, että SM-kisoihin pitäisi olla classic physique ja kehonrakennus. Joo. Niin, tämä ei ole nyt mikään niinku Suomen kehonrakennusliiton virallinen kanta tähän asiaan, vaan tämä on mun oma henkilökohtainen mielipide ollut tästä lajista, että amatööritasolla
Suomen kokoisessa maassa on mun mielestä ihan järjetöntä laittaa kaksi lajia, jotka ei sitten kuitenkaan, kun puhutaan siitä amatöörikilpailijapoolista, niin ihan hirveästi eroa toisistaan, jolloin ne joko syö toisiltaan, tai sitten sitä seuraa se, että siellä on 90% samoja jätkiä niin sekä molemmissa klassikissa että varsinaisessa kehonrakennuksessa. Ja mun mielestä niin kun tulee, mun mielestä classic physique tulee validiksi lajiksi vasta nimenomaan ammattilaistasolla, kun siitä amatöörikehonrakentajasta pitäisikin tehdä se harppaus joko sen raskaan sarjan jätkäksi, mihin kaikista ei ole. Jep. Ja silloin se classic physique tulee hyväksi vaihtoehdoksi. No just niin kuin mä sanoin, Chris Bumstead ja ketä näitä nyt on näitä muita, jotka on niin kuin näitä tämän hetken huippuja. Hän on kaikki nimenomaan amatööri kehonrakentajana sanoo ammattilaiskorttinsa. Kyllä, ja tuossa mä oon aika pitkälti samoilla linjoilla. Just se, että minkä takia mä hakeuduin tähän kyseiseen sarjaan, on se, että tuolla Pro Leagueissa on 4 mahdollisuutta. No okei, okay, 5, jos otetaan se toi pyörätuolisarja mukaan, mutta mihin mä voisin mennä, niin on... Sä et siis ole ihan vielä niin pahasti vammautunut. En ole vielä, polvet on vielä just silleen, ettei tarvitse ihan pyörätuoliin vielä. Mutta niin, eli tosiaan se sortsi, joka mä päätin, että en mene enää siihen. Sitten tulee toi klassikki, sitten tulee 212 ja raskassarja. Sitten 212, mulla ei ole mitään saumoja siellä sen takia, että koska ne muut on mua 20 senttiä lyhyempiä, niin ne näyttää niinku ihan niin paljon pyöreämmältä niiden lihakset, että en mä niidenkaan voi... En usko, että siinä sarjassa voisin pärjätä. Sitten taas raskas sarja on se, että okei, hanki 30 kiloa lisää lihasmassaa. Mm. Se on niin kuin se, niin kuin, että ehkä ne ei ole... Raskas voisi periaatteessa joskus olla, mutta se voi olla, katsotaan 10 vuoden päästä, että jos mä innostun bodailemaan. Se vaatii, niin... vaatii taas sitten sen tietyn niin kuin hyppäyksen. Niin, että siinä, ja se vaatii kyllä sitten taas muutaman vuoden sitten ihan semmoista kellarissa treenailua, ja ettei sitten... Mutta joo, siis klassikko noista se ylivoimaisesti paras vaihtoehto, ja vaikka siinäkin on, mä haluaisin klassikfysiikin, missä ei ole niitä sortseja, vaan pikkarit. Niin. Koska ne sortsit rajaa mun mielestä, varsinkin mun fysiikassa, tosi tärkeitä kohtia, eli just, ettei näy pakarat ja reiden niinku ihan ylin kiinnityskohta tonne. Ja niinku, et mulle niinku pikkareis mun fysiikka näyttäisi parhaalta, mutta sitten taas kun siinä on ne painoluokkeet, että mä... Niin kuin en ole valmis niihin juttuihin, mitkä mahdollistaisi tämän parinkymmenen kilon lihaskasvun tähän päälle, niin en ole ainakaan vielä valmis niihin. Toi on mulle hyvä saada plus. Siinä on niitä juttuja, että mun mielestä kapea keskivartalo on esteettinen. Joskin kyllähän tuolla raskaaskisarjassa on muutamia tyyppejä, kenellä on ihan ok, ihan makea keskivartalo. Jotkut pystyy jopa vakuumia tehdä, mutta sitten taas... ne on eri tavalla hienoja. En mä voi sanoa, että niinku classic physique bodarit olisi niinku yksi mun kaveripakko tähän väliin. Se on sen mielestä ainoastaan niinku yli 120 kilosetta bodareita. Että classic physique kilpailee, että ei ole kuulemma kehonrakentajia. Mä mietin, että mitä ne sitten on, että mitäs kaikki niin Suomessa ei ole sitten kuin joku kaksi kehonrakentajaa niin koko Suomessa. Hetken Kohonen kai painunut kisoissa 120. Niin, että sitten on se Artturi siellä, joka on ainoa kehonrakentaja Suomessa. Ei vaan, kyllä mun mielestä ihan niin kuin voi kevyemmät tyypit on ihan yhtä lailla kehonrakentaja. Se on, kaikki saa sitä harrastaa, mutta joo, mitäs tuossa, niin että se X-malli on kyllä aika tärkeä juttu, että se on vaan esteettisen näköistä mun mielestä ja miellyttää mun silmää. Jotkut noi Golden Eran bodarit sitten oli tää kanssa siinä jutus ihan makeet. Sitähän siinä niin haetaan. Se on vaan just hassua, kun nyt kun on noissa muutamissa Pro Qualifierissa tuttuilla ulkomailla käyty katsomassa, niin se on hassua, että kuinka sinne Classic Physique-sarjaa myöskin tosi paljon ilmoittautuu sellaisia, joilla ei niin kuin nimenomaan se rakenne sovi sinne yhtään. Ja sitten ne samat tyypit, joita sitten nähdäänkin sit siellä kehonrakennussarjoissa myöskin. Niin kun, että se vähän jotenkin syö mun mielestä sitä ideaa siitä, että se olisi kaksi, nimenomaan amatööritasolla, että se olisi varsinaisesti ihan oikeasti sinne kaksi eri lajia. Jep, eli kyllähän ne, niin kuin on, ne on niin kuitenkin lähellä toisiaan, että ja toki okei, mainittakaa myös se, että se on just se pituuden mukaan se painoraja, että ei ole vain yksi painoraja ja tälleen näin, mutta... Mutta niin, ehkä jossain vaiheessa Suomessakin vaan niin ajat muuttuu niin paljon tai tilanne kehittyy, että sekin pitää ottaa mukaan. Ei sekään, en mäkään sitä itse mahdottomana ajatuksena näe, mutta mä niin tällä hetkellä suhtaudun siihen vähän jotenkin kriittisesti, niin kuin amatööritasolla nimenomaan. Kyllä, että en mäkään näkisi, että tällä hetkellä vaikka nyt tämän vuoden SKL:n SM-kisoihin, niin
kuka sinne sitten menisi? No niin, just niin kuin sä sanoit, että sinne menisi samoja tyyppejä. Niin, ei niin. Siinä sitten. Koska mä veikkaan, että jos joku ajatellaan, että nyt joku mietitään vaikka Matias esimerkiksi, jolla olisi niin, niin aika siihen soveltuva fysiikka, niin aivan kun se pystyisi olla pois sit myöskin sieltä kehonrakennuksen. Kyllä, niin, kyllä se menisi siihen niin, molempiin niin, sitten. Niin tavallaan, niin kuin, että en mä tiedä. Niin, no joo, mutta se on musta hyvä, se on hyvä keskustelu ja hyvä semmoinen, mun mielestä ehdottomasti, että niistä pitää niinku käydä myöskin koko ajan sen lajin piirissä, käydä sitä dialogia, semmoista keskustelua ja ideoita, että mun mielestä se ei ole ikinä, mikä hänen lukkoon lyöty ja noin niin kuin, että mutta hei, me ollaan tässä jo tuntia 3 varttia höpötelty. Ai niin kauan, musta tuntuu, että me ollaan joku vartti. vartti puuttuu, niin ollaan melkein tunnissa, 2 tunnissa. Niin tosiaan nyt sen niskan kanssa tässä nyt sitten palautellaan, ja vähän vaikea nyt sunkaan nyt heittää sitten mitään tulevaisuuden semmoisia suoria näkymiä. Tämä nyt on vähän tämmöistä sullakin hetkessä elämistä. On sitä, vaikka olisi jo halunnut, että se hetkessä eläminen muuttuu semmoiseen tavoitteelliseen, että on se selkeä tavoite, mutta tällä hetkellä muutenkin on vähän semmoiset ajat, että ei tiedä mitä tapahtuu, niin. Että katsotaan mitä kisoja järjestää, miten toi parantuu, mutta kyllä mä oon optimistinen, että se joskus parantuu, ja sen mä takaan, että sit kun se on parantunut ja mä olen treenannut, niin kyllä te huomaatte sen aika nopea sitten, että ei siinä mene kuin 2 viikkoa, kuukausikoa sitten aika pumpissa jo, että ei siinä, mutta sitä pitää saa mun lisäksi muutkin sitten odottaa se, että siinä voi mennä hetki. Mutta ei siinä, kyllä mä vielä joskus on Chris Bumsteadin massoissa, on ihan yhtä kireä kisoissa, mutta katsotaan sitten, että riittääkö se siihen niinku mihinkään menestykseen. En sitä takaa, mutta takaan, että mä tuun kilpailemaan siellä pro-kisoissa. Kyllä mä sen voin taata, että mä tuun olemaan ekas call-outissa mun pro-kisoissa. Se on niinku semmoinen niin kuin tae. Ja kyllä se tavoite siellä olympiassa niin, on. Tavoite on niin kuin voittaa olympia, mutta ei näitä kannattaisi, joidenkin mielestä ei kannata huudella, koska sitten se vaikuttaa ylimielisesti. Mutta mitä vittua sä lähdet kilpailemaan, jos sä olisi niin kuin tosissaan. Niin kuin, kyllähän nyt Suomi menee johonkin Fudiksi EM-kisoihin, niin kyllä nyt yrittää voittaa, vaikka ihan äärimmäisen epätodennäköistä. Meneekö se silleen, että me kuitenkin hävitään. Vittu, kun päästiin reissuun. Niin. Ei, kyllä ne jokaista ottelua ne yrittää voittaa, niin, vaikka niin. Se olisikin alta vastaan, olisi tosi epätodennäköistä. No, mutta niin kuin sanottu, niin sulla nyt kuitenkin on tosiaan se, että se ammattilaiskortti on kilpailemalla voitettu. Siellä on ihan hyvä sijoitus ammattilaiskisasta alle. Ja sitten kyllä kaikki ikään kuin merkit ja mittarit antaa tietynlaista osviittaa siitä, että ei näe mitään ihan perusteettomia tavoitteita. Ja mun mielestä silloin niin, mitä vittu, se on silloin kuuntelijan korvassa se ongelma, niin. Jos se kokee toi jotenkin leijumista ja lesailua. Jep, se on vaan mun näkemys, että mä oon tietyllä tavalla kyllä nöyrä tai jotenkin vaatimata joskus, mutta kyllä niin kuin tavoitteiden suhteen, että kyllä nyt pitää, jos kilpailee, niin kyllä kannattaa yrittää voittaa. Ethän se lottoa kaota sen takia, että se niin kuin, en mä haluaisi edes voittaa, tai silleen, että mä haluan ton pienimmän voiton tossa, vaan sä haluat sen päävoiton. Niin, lottoakinhan pitää ajatella sillä, että sehän on, sullahan on niin kuin 50-50 mahdollisuus siinä, niin kuin, että joko sä voitat tai sä et voita. Niin, kyllä. Hei, toi, niin, toi on niin kuin, tossa voidaan kyllä vähän, todennäköisyys matemaatikot voi olla eri mieltä tosta, mutta siis kyllä fuck them, ja me pidetään nämä todennäköisyydet meillä, ja mä voitan 50% todennäköisyydellä Mr. Olympia-kilpailua.